BBC. Suoraa puhetta peleistä. Tervetuloa ihan upo uuden, paitsi jos tätä jälkikäteen kuuntelet, BBC-jakson pariin. Meitsi on NK ja olen isäntänä nennennennenne tässä jaksossa, joka on järjestysnumeroltaan 318. Ja meikäläisen kanssa täällä kärsimässä helteessä on Setan kaksi avainjäsentä, eli Serker. Joo, täällä taas. Dyna. Minä läkähdyn. Ollaan myös nauhoittamassa tätä jaksoa suoraan täältä Helsingin messukeskuksesta Ropecon tapahtumasta ja ollaan menossa kuuntelemaan luentoa nimeltä Hentain katsominen äidin ja isän kanssa. Normaali osa nuoren kasvuprosessia. Mutta ennen kuin Mä haluan kiittää siitä, että tulette kuuntelemaan tätä meikä esitystä. Kyllä, kyllä. Ja näitä on luvassa vielä varmastikin lisää tässä jakson aikana, kuten täällä messukeskuksen taustahälystä voitte päätellä. Mutta ennen kuin mennään kuuntelemaan tota hienoa presentaatiota, niin vedellään läpi kuulumisosio. Dyna, mikä on meisinki? Äläkä nyt vastaa, että kuuma helle, vaan jotain vähän positiivisempaa. Joo, aika kuuma tämmöstä hellettä täällä, että noin. Mut siis, joo, tullu nyt pelautuu sitä sun tätä, vähän viimeisteltyy näitä, mistä tullu hieman juteltuakin viime osallistumiskerralla. Eli aloitetaan suoraan Rain Worldista. Eli se tosiaan meni läpi ihan tälleen lyhkäisesti nyt enää, niin 41 tuntia mulla meni kaiken kaikkiaan koluta. Ei kaikki, mutta sen verran, mitä pystyin. Että se meni vähän silleen hassusti, että mä tavallaan mä tiesin, että mut puuttui vielä pari tämmöstä aluetta, että mä en ollut käynyt tsekkailemaan. Ei siinä ole pakko käydä niitä katteleen, mutta kyllä nyt yleisesti mä halusin tutkia kaiken, mutta sit mä ajattelin, että mä nyt menen eka tänne. Sitten mä niinku jatkoin, silleen se vaan menee niinku alemmas se mesta, sit mä oon silleen hetkonen, niinku sit se niinku alkoi koko ajan vähän tunnelma muuttua ja niinku musiikit ja alkoi tulee kaikkea ihan himmeitä vastaan, niin mä olin silleen okei, niin mä oon nyt vissiin tää niinku ihan loppupaikas silleen, et se vähän jopa vahingon sattui sitten lopulta se, että mä menin sinne, mutta kyllä mä nyt niinku sain niinku kaiken sen, mitä halusinkin irti tosta, että kyllä mä varmaan siinä avautui nytten tämmönen Hunter Mode, joka on vähän niinku semmonen, siinä pelataan niinku erillisellä tämmöisellä Slugcatillä, ja se on niinku vaikeampi vaikeusaste, niin se on jonkun päivityksen mukana tullut viime vuoden loppupuolella, niin mä ajattelin, että kyllä sen voisi jossain vaiheessa sit aloittaa ja koittaa vielä enemmän niinku käydä sitä maailmaa läpi tutkimassa, mutta oli kyllä niinku Tää sun kaikki Rain World-fiilistely on tietysti niinku Rain Manin pikkuhiljaa. On kyllä, mutta se ei oo niinku, kuten sanoin, niin helvetin hyvä peli ja niinku ehdottomasti laitetaan niinku auringonpistoksen piikkiin se viime jakson, missä mä sanoin, että niinku alkaa lähenee Abyss Odysseytä niinku laadullaan, mutta ei se nyt sitä tuu korvaamaan, mutta sanotaan nyt näin, että top 10 niinku listoille all time meni kyllä, että mä en halua sanoa niinku siitä juonesta, joka on hyvin hienovarasta ja hyvin niinku loreen painottuvaa ja ynnä muuta, mutta siis silleen, silti mä en halua niinku sanoa mitään siitä, mutta se loppu oli kyllä niinku semmonen aika että ei ole kyllä toista samanlaista tullut vastaan. Et tuli vähän semmoiset, niinku, ei sisällön takia välttämättä, mutta silleen niinku fiiliksiltä tuli mieleen vähän toi, esim. Miten tämä Journeyn viimeinen kenttä menee, että niinku, jos on pelannut, niin tietää millaista gloriaa se on, niin toi oli ehkä vähän eri tavalla samanlaista fiilistä aiheutta sitten, mutta oli joo, todella loistava peli ja
kyllä. Mä itse asiassa aloitinkin jo sen niinku vaikean, tai sen hard moden pelailun tavallaan nytten, mutta en mä vähän niinku pitänyt silleen vierottautua ehkä ja pelaa jotain muuta, että muuten ei tu ikinä pelattuukaan varmaan muita pelejä tässä läpi. Niin. Mutta tota, sit vois jatkaa tohon nopea maininta noista, se Lumines Remastered tullut jatkettua tosi paljonkin päälle, mitä mä kun 15 tuntia nyt päälle sitä hakannut, että se on ollut kivaa viihdettä silleen, ja mä itse asiassa enemmän pelan sitä nyt niinku ilman musiikkeja, joka on vähän ehkä pyhä häväistys, kun miettii, että musiikit on niin iso osa sitä peliä, mutta se jotenkin niinku tuntuu, että pystyy keskittymään enemmän, kuin siinä ei niissä joissain leveleissä tai sille on niin ärsyttävät mun mielestä ne biisiluupit, että mä mieluummin vaan keskityn siihen niinku keskityn siihen palikoiden pudotteluun ja koitan saada. Myönnä vaan tässä tapauksessa se, että sä oot niinku pelannut sen myöhäisiltana ja sä et saa pelata enää 10 jälkeen, koska nukkumaan aika, niin sen takia ilman musiikkia ja peito alle. No se on totta kyllä, mutta tota, mut siis katseluista jotain videoja samalla tai siis niinku jotain sivusilmäisellä striimiä tai jotain samalla pelailu, niin mukavaa viihdettä ollut. Edelleenkään en tykkää hirveästi pelaa sitä tossa docked tai niinku TV-modessa, kun musta siinä niinku tuntuu, että siinä on jotain input-lagia tai semmoista, että se niinku etenkin niissä, missä ne palikat tipahtelee paljon nopeammin ja sitten on jo muutenkin tukala tilanne, niin ei hirveästi oikein maita se semmoinen pieni viive, mitä siinä tulee. Ehkä mä vaan kuvittelen sen tai jotain, mutta kuitenkin jotain häikä. Ja varmaan ihan visuaaleiltaankin mun mielestä sopii paremmin tommonen vähän ns. Leveämpi näyttö Luminesiin, kun sit taas tommonen... Joo, En tiedä, millainen telkkari teillä on, mutta kuitenkin tommonen neliskulmasempi. Tai no, ei niin widescreen, voisi sanoa. Niin, no siis handheld modessa nyt toimii parhaiten kuitenkin, ja just tota Vitan osaakin se Electronic Symphony, niin vähän sitä uudelleen pelailun myös tossa, koska siinä, toisin kuin tässä alkuperäisessä Luminesissa, niin on loistavat musiikit mun mielestä, ja niitä on ollut ilo kuunnella nyt kun pari rundia pelannut. En kyllä sitäkään nyt päässyt läpi enää, että niinku taidot ruistunut selvästikin tässä kesän aikana, että... Se on se vanhuus, se ei tule yksi. On joo, tässä on kyllä. Reumatismi rupeaa sormiin vähän ottamaan ja sitten näkö totta kai karsastaa ja kuulo heikkenee, niin ei siinä pahemmin enää mitään rytmipelejä pelailla. Ei, mutta tota, sit vois nopea name dropata vielä tota, tuolta Twitch Primein puolelta, mistä sanoinkin, että sieltä tuli paljon pelejä tässä kuussa, niin Framed Collection, tämä, mistä mä, no itse, joo, kyllä mä mainitsinkin sen, että mä niinku sitä odottelinkin, että se aukee, niin sitä pelailu hieman, eli tää oli tämmönen niinku putslepeli, jossa liikutellaan, tavallaan niinku seurataan, että mitä tapahtuu tälle päähenkilölle, joka on tämmönen ilmeisesti joku vakooja, joka pelin nimen mukaisesti lavastetaan tai jotain tämmöstä, ja siinä niinku pitää vähän niinku muodostaa oikea reitti ruudun näkyvistä kuvista, ja silleen, että se niinku pääsee pakenemaan aina tietystä paikasta. Et se on hyvin simppeli tämmönen putslepeli, mutta siinä on vähän niinku, on ne mennyt pikkasen vaikeammiksi nyt, kun mä oon sen ekan pelin puolivälissä. Niitä on tota, ne on hyvin lyhkäisiä pelejä, mutta niitä on kaksi siinä paketissa, niin ne oli mobiililla alun perin. Niin. Eli että tota, siitä voisi ehkä duunatakin jonkin video, lyhkäisen tämmösen tyyppailuvideon tonne kanavalle, että katsotaan. Mutta sitten ehkä tämmönen main event totta kai näin niinku kolme puoli vuotta myöhässä muista, tai siis niinku harvoista muista, jotka Wii Uun omisti, koska Captain Toad Treasure Tracker on vihdoin Switchillä nytte. Ja tota, on kyllä tullut pelattua paljon sitä, että nyt se on vihdoin mennyt läpi, ja on auennut nämä bonuskentät ynnä muut. Aika lailla kaiken mä oon vetänyt tähän mennessä niinku 100% siinä, että niistä kolmannen NS-episodin kentistä sieltä loppupäästä, ne oli sen verran tota haastavia, mä halusin nyt eka vetää vaan sen niinku kerralleen läpi ne ja sit palata myöhemmin niihin, mutta tota, oon kyllä tykännyt tosi paljon, tai siis tykkäsin pelistä, että tosi sellaista, no just niinku aika simppeliä putsleilua, mutta niinku
söpöillä Mario-hahmoilla ilman sitä vitun kusipäätä, eli Mario itse, että nyt siellä on se oikea tähti, eli Captain Toad pelattavissa. Kunnon kusipää se Mario. On kyllä. Vastenmielinen verokiertäjä. On. Ei, hyi helvetti. Mutta se joo, oli tosi symppis tommonen niinku kaikki pieniä yksityiskohtia, mitä nyt ylipäätään niinku Nintendo First Partyissa tälleen niinku on, että ja semmoisissa simppeleissä kaikissa animaatioissa tälleen, että tosi mukavaa fiilistä siinä ja oikein hyvä tämmönen kesäpeli just ylipäätään, että sehän viimeksi, silloin kun se Wii Ulle ilmestyi, niin se oli ihan vuoden, oliko se vuoden vaihteessa silleen, niin se on ollut ehkä vähän paska ajankohta, koska nuo kaikki kentät on muutenkin sellaisia tosi, että on just sellaista mukavaa nurtsia ja kaikkea vähän aavikkoteemaa ja tämän tämmöistä, niin mun mielestä se on oikein hyvin sopinut tähän sohvalla löhötessä ja jääteetä juodessa, niin samaa pelailee sitä. Mitäs siinä sitten noin, no sulla ei toki niinku Wii U-versiosta ole mitään kokemusta, mutta miten siinä oli handlattu ne Wii U:n gamepad-kikkailut, että oliko se no, ihan vaan FPS-kuvakulmalla vai? Meinaat sä esim. Niitä kaivoskärrykohtauksia. Joo, niin. No siis se on tehty silleen, niin kuin, handheld-modessa pystyy ihan vaikka käyttää sitä gyroa siinä Switchissä tai sit vaan tähtäämään ja sitten jos TV-modessa pelaa, niin pystyy ihan vaan niillä tikuilla tähtäämään ja tälleen. Tai eikö pystyy myös niin kuin silleen liikeohjaintyyliin tähtäämään, mutta ihan, okay. Ihan hyvin ne kääntyy kaikki nämä jutut ja sitten handheld modessa pystyy tietty kaikki nämä, että pitää vaikka kääntää jotain ratasta tai tälleen, niin pystyy vaan sormella pyörittämään tolleen, että ehkä isoin, ja tää on niinku, no siis on siinä niinku heikkoja puoli koko pelissä ylipäätään mun mielestä, mutta semmonen isoin asia, joka oikeasti ärsyttää koko ajan jollain tavalla on, kun TV-modessa pelaa, niin siinähän on tavallaan niinku se, niinku, että joka kentässä on jotain, mihin sä voit niinku tavallaan koskettaa tai silleen, koska se on niinku tehty just se gamepad mielessä tai tolleen, niin siinä TV-modessa sulla on koko ajan semmoinen kursori siellä ruudulla, ja se on niinku se oikea joikoni, ja sä et pysty saamaan sitä pois siitä mitenkään, sä pystyt vaan plus-napilla niinku keskittämään sen, mutta sit se on tyhmän näköistä, kun haluaisi ottaa vaikka jonkun, no just jonkun screenshotin tai jotain, niin sit siellä on just semmoinen sininen pallero vaan jossain ruudulla silleen heiluu, kun käsi tärisee, että se niinku se, mä toivoisin, että sen pystyisi laittaa pois, koska niinku, tai just silleen, että sitä triggeriä painamaan sen saisi vaikka esiin ja piiloon, että se oli ehkä vähän tämmönen, että ne ei ole niinku jaksanut sitä niinku pahemmin fiksailla, että laittanut vaan sinne, mutta pelin laatuun se nyt ei itsessään sinänsä vaikuta, että oikein mukavaa meininkiä ollut ja mitäköhän siinä nyt silleen sanoisi. Pelasit sä silloin aikoinaan Wii Ulla siis tämän läpi? Vai? En mä sitä omistanut, mutta siis pelasin sitä. Joo. Tuttavalla oli se. Ja niin no, jos sä oot pelannut Super Mario 3D Worldissa, kun siinä on nää, on se nyt 5 Captain Toad-kenttää, niin en nähnyt, että haluan lisää tätä samaa, maksan 40. Ja no joo. Mielipide pätee tähän päivään asti. Mut siis, jos alle 20 joskus saa jostain, niin voi ihan kivan putseilun merkeissä ostaa. Mutta ei oikein muuten inspaa. No siis mä sanoisin, että tosta niinku, okei, toikin on niinku vanha Wii U-peli kuitenkin, mutta sanoisin, että ja niinku totta kai huom, se on puzzle-peli ja mä oon tyhmä, niin ei se oikein niinku totta. Se ei oo kivaa pelata. Joo, mutta siis kun toi oli niinku ihan 40 hintainen nyttenkin ja itse sain vähän halvemmaa vielä tuon brittien puolelta, niin ei se todellakaan kirpassu niin paljon kuin joku se 70 Mario Tennisistä tai just jotain tälle, että niinku, kyllä mun mielestä tossa oli niinku aika paljon jopa pelattavaa, että vaikka se nyt oli lyhyt peli joo, niin kyllä tosta saa helposti niin kuin lähemmäs 20 tuntia irti, jos tekee kaiken 100% ja tolleen. Niin, toki se 3DS-osa niin kuin hotsittaisi vähän enemmän, koska totta kai 3DS pitää sporttaa loppuun asti. No se oli itse asiassa jännä, koska silloin just kun toi Wii Ulle tuli, niin mä just manailin ite vähän silleen, että tää toimisi oikeesti 3DSL niin kuin paremmin se Stylukseen ja tälleen takia. Ja sit se niin kuin nyt tulee 2018 kesällä sit silleen. No. Ja 3DS kuitenkin on varmasti nämä Wii U-ominaisuudet tallella, koska kaksi niin, näyttöä niin. Näin eteenpäin. Kyllä, mutta
en mä nyt tiedä, onko sit sen kummempia. Varmaan jatkan tuota Captain Toadia pikkasen vielä, että kyllä mä haluun niitä. Ei se nyt silleen niinku koukuttanut tai mitään, mutta se oli tosi sellaista mukavaa, kevyttä pelattavaa, että kyllä mä varmaan jatkan vielä jonkin verran niitä. Koska mä en niitä, just näitä Mario Odyssey-kenttiä, koska ne avautui vasta kun läpäs pelin, niin tota, mä oon vasta sen ensimmäisen vetänyt, että niitä on, olikohan niitä 4 vai 5, niin ne on vähän semmosia laajempia kenttiä muutakin, niin pitää nyt ne tsekkaa ainakin, että Odyssey. Se on myös hienoa, että jäpä on pelannut Odysseyta vähemmän, mitä Captain Toadia. Eli siis, jos sä nyt pelaat niitä Odyssey-kenttiä, sulla tulee hirveet spoikkuja vastaan, että wow, onks tämmönenkin kenttä Odysseyssä? No, mutta mä oon Odysseystä just sen aavikokentän mennyt, niin sen takia mä pelasinkin toi ekan mallisen. Että nyt ei ainakaan spoilaan Mario Loresta. Että kyllä. Joo. Mut joo, ei mun varmaan muuta, että Frasier ei vielä katsellut, että kolmoskausi nyt kohta hoidettu. Että kyllä tää tästä. Mitä mieltä Celtic Grammarin sanomisista, että Frasier ehkä tekee comebackin? Ei se... Ei voi tehdä comebackia. Se olisi liian surullista, kun no Marty ei enää ole. Kaikki muutkin on tehnyt. Että siellä on Twin Peaks ja Gilmore Girls ja kaikki, niin eikä ei, yksi Frasier vielä. Ei enää. No, sitten kun Grammarilta loppuu koksurahat taas, niin eiköhän 10 jaksoa iskeydy. Mikä se oma joku boss tai joku tänne menee? Eikö sillä ollut joku sarja vieläkin? Eikö se loppunut jo? Ai joo, no selittää, miksi sä haluat tehdä comebackin sit. Ja se lausta on Bows, ei boss. Boss. B-O-S-S. Pöös. Mitä sitten Zerkeri? Viikko joo. Vierähtänyt ja onko rohkeutta kerätty lisää tähän uuteen tulemiseen? Uuteen tulemiseen. En tiedä, voiko sitä edes laskea sitä vanhaa tulemiseksi, kun se oli vaan semmoinen niin kuin lörtsähäs lattialle, mutta että... Mitä? Jäpä voitti kuitenkin visailut ja kaikki, niin se oli dominanssia alusta loppuun. Kyllä. Siitä... No, käykää kuuntelemassa episodia, päättäkää, että oliko se dominanssia vai mitä se oli, mutta että... Mutta se on viikko ehtinyt kulua. Ei si... Sano viime viikolla, että on tullut pelautua Street Fighter Femmaa, niin kuin joku tällä tykkää siitä kuttua. Joo, mun suosikkipeli. NK ei oikein välitä, no, mutta... Niin. No, puhuka keskenään sitten, mä menen tästä näin tauolla. No niin, nähdään sitten uutisosiossa. Niin. Sitä on tullut hakattua tietysti tässä viikolla sitten lisää, mitä on kuumuolta kerennyt. Siinä first on... of all, mikä on maini? Kuile. Kuile tällä hetkellä. Oh, kakkosmaini. Ei oo kakkosmainia vielä, kun tämä... Pelkkä vittu kuile. Tämä on mun ensimmäinen kunnollinen Street Fighter sinänsä, että kaikki muut on tämmöistä anime-paskaa tai jotain kasuaalia Mortal Kombatia, mitä mä oon tappelupeleistä pelannut. Niin. Ja Tekkeni on tietysti, mutta Tekkeni on anime-paskaa nykyään, kun siinä on kaikkia niitä pikkutyttöjä ja lohikärmeitä ja mitä liian kaikkea maailmasta, niin... No, mitäs tästä nyt voisi sanoa? Aika paljon dumaattu lähestä asti ja vieläkin sitä dumaillaan, mutta että kyllä mä oon ihan nauttinut loppujen lopuksi. Pelasin sen tarinan, no se tarina oli kyllä yksi semmoinen, että ei ollut yhtään mitään hajua, että mitä tässä oikein niin kuin tapahtuu, mikä tässä on se idea. Hahmot vaan käväsee siinä, on silleen niin morjes, vettä jotain turpaa ja lähtee heti ennen kuin, että no niin, musta ei tarvitse enää miettiä tässä loppuelämän aikana. No siis, niitä... Älä yhtään niin. Häpeä silleen, koska mä oon pelannut kuitenkin Street Fighter-pelejä vuodesta 92 lähtien tosi niinku kovalla intensiteetillä. Ja mä en tänä päivänäkään ole perillä sit Loresta ja Storista, mikä siellä on meininki. Et... Nää on näitä Hasukin juttuja enemmän. Keskustellaan vähän vaan siihen pelaamiseen. Se on vähän niinku Mario Lore, ei ketään kiinnosta, mutta löytyy se kuitenkin sieltä. Että... Pelasin myöskin ne hahmotarinat kaikilta läpi, että sain jonkinnäköistä tuntumaa niihin hahmoihin ja sitten päätin, että no kuilella sitä voisi lähteä menemään, niin ei olisi pitänyt. Ei oiskaan, koska Karget-hahmot on kamaluutta. Kyllä, nykyään mä pystyn jo aika hyvin heittämään putkeen niitä Sonic Boomia, mutta vieläkin tämä Flash Kick-inputti, se ei vaan tunnu tuleva siinä, että kun lyöt pitää käydä sitä sinne alle, lyöt sen crouchin lyön ja yrität lyön, niin eikö saatana kuille päättää hypätä jonnekin taivaalle. Sieltä tulee anti-air-kombo, joka sitten vie sun puolelle HP:lle ja sitten vaan vituttaa. Mut Flash Kick on siitä hyvä, että taas, jos sä oot tarpeeksi hyvä pelaamaan, et sä tarvi Flash Kickia missään vaiheessa, koska se on yleensä niinku nurkka
nurkka-escape-liike. Ja paitsi, jos ei joudun... Kyllä nykyään, kun mitä mä oon katsellut näitä ammattilaismatseja, jossa kuillahan on yllättävän korkealla tiereessä tällä hetkellä, niin kaikki pelaa sitä sillä sen toisella V-triggerillä, eli just se flashkick on parempi. Niin, mä en laskenut triggereitä ollenkaan tähän. Se siinä on sitten nykyään, että sillä saa tupla flashkickin tehtyä, kunhan se osaa. Mä harjoittelin sitä jonkin verran ja mä jotenkuten osaa, mutta ei sit tuu tietystikään oikeassa matsissa ikinä, kun sitä tarvis. Mutta että Sonic Boom on vanha juttu, et nää käytä sitä mihinkään muuhun kuin vaan zonaamiseen kuilella, että saat ne pikkusen lähemmäksi ja teet sitten flashkickia taas sinne perseeseen perään. Okei, okay, kuulostaa hyvä. Kerrankin kun puhuu fiksuja näissä jaksoissa, herra jumala sen. Kauan siinä kesti, mutta nyt 26.8.7.2018 BBC:ssä puhutaan fiksuja. Älä huoli, kyllä se tästä vielä ehtii mennä alemmas päin, että kunhan päästään eteenpäin. Sillä se on pakko sanoa, että tämä on ehkä ensimmäinen tappelupeli, jossa mä oon ikinä tiltannut vähän oikeasti sille, no ei nyt oikeasti voi sanoa, mutta kyllä vitutti. Meni online ja ajattelin, että nyt kun on pelannut näitä, nyt on runkannut tarpeeksi näissä trialeissa, että osaa jotakin kombojakin. Turpaan tulleet totta kai. Oho, se on kaikissa tappelupeleissä. Mutta jostain syystä se vaan vitutti niin vitusti, että no en sentään hajottanut mitään, mutta että voi saatana niitä R-päitä lensi enemmän ja vähemmän. Onko jäpälä niinku stikkiä vai mennä siihen padillä vielä? Kyllä, joo, tästä mun piti sanoakin, että mulla on löytyy stikki, totta kai jos enemmänkin hakkaa näitä animefightereita, niin pitää olla oikeat laitteet. Niin... Jollei sulla on jonkinnäköistä tätä näin kangasta tässä jalkojen välissä, niin se juuttuu siihen niinku hikivirtaan. Ei voi olla mahdollista, miten paljon sitä tulee jossain tappelupelin pelaamisen aikana. Se on kuitenkin sit taas ihan hyvänkö kokoinen möntti, mikä sulla painaa sitten reisiä päätä. Ja sitten vielä kun sormet ja kämmenet hakkaa sitä yhtä lailla, niin kyllä hyvä paino tulee reisille. Näinpä. Tai jos on oikein kova pelaaja ja kova juopottelija, niin tuohon mahan päälle kun pistää stikin, niin ai että sentään. Se vaatii tosiaan semmoista niinku tosimies elämää pidemmän aikaa. Kyllä. Mutta... No Street Fighterista voisi vielä sen sanoa, että Abigail on ihan täältä paskassa sen V-triggerin, millä se saa sen superarmorin. Mitä vittua siinä on ajateltu? Vittu Capcom. Se on yllättävän kuitenkin Abigailin niin kuin suosittu kilpapelaajien keskuudessa. Mä en ymmärrä miksi. Toki jälleen kerran kultainen nyrkkisääntö. Jos osaat käyttää hahmoa hyvin, niin tiedät kyllä mitä teet. Mutta silti niin kuin ihmeen... Mä silloin, kun se hahmo tuli siihen peliin, niin mä nauroin, että ei tuommoista ketään käytä, että on tämmönen huumorihahmo, mutta hei, hyvin näyttää iskostuvan jengellä. No se on iso mies, joka lyö vituun lujaa ja sillä on se superarmori, niin totta kaihan sen, että tuommoisessa pelissä pääsee aika korkealle, mutta siitä mä tosissaankin tykkään, että silloin aikoinaan, kun se Abigail julkistettiin, niin kaikki katsoi, että mikä vittu tässä on niin kuin ideana, että taas jotakin tämmöistä ja sitten se onkin ihan läppä semmoinen auto. Lapsi, joka siellä vaan niinku vrum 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 painelee menemään menee. Siinä on kyllä yllättävän hyvin Capcomilla iskenyt, että kaikki muu siinä hahmossa onkin sitten tätä paskaa. Sitten jos voi semmoisen pienen pelivinkin antaa tulevaisuuteen, niin jos nyt tuosta innostuit, niin tämä kokoelma, kun tuossa ilmestyi pari kuukautta sitten, niin ehdottomasti kaiken rahansa väärti. Nettipeli toimii tänäkin päivänä, siellä on hyvin pelaaja ja on tämmönen ihana historiikki tähän hienoon sarjaan. Joo, kyllä mä oon sitä katsellut ja miettinyt, että pitäisikö tuo hommata, mutta että tässä on muutenkin vähän kaikennäköistä pelattavaa ja rahaa menoa. Tietokoneen osaista tuli justiinsa tuossa pari tuntia sitten tätä viestiä, että nyt voisi postista hakea. Sinnekin meni uppos 600, niin tässä ei ole liikaa rahaa pistää nyt kaikkeen menemään. No, kokot sen koneen ja myyt sen, niin profit. Totta, totta. Että joo, muuta pelaamisesta tuosta Street Fighterista, niin on tullut tämmöistä tekeelle, että Crapcomista nyt mennään Ubisoftiin, eli ei päästy kovinkaan pitkälle, niin Ghost Recon Wildlandsia kaveritten kanssa on tullut pelattua.
No se ei nyt mikään täysin paska tekeellekään voi olla, mutta ei sitä voi kyllä liian hyväksikään näin kuttua. Se on avoimen maailman räiskintä, jossa pitää tehdä kaikennäköisiä hauskoja pikkutehtäviä, mutta tällä hetkellä se enemmän on semmoinen, että käy hakemassa infoa, mistä löytyy kamaa, jotta nää voit avata itsellesi viimeinkin niitä asseita, koska siinä pelissä on aivan kaikki on lokaattuna ja ne aivan kaikki pitää löytää joko maastosta tai sitten alkaa vinguttamaan visaa. Esimerkiksi näitä vaatevaihtoehtoja ei ole paljon yhtään, vaan ne pitää mennä shoppiin ja avata oikealla rahalla. Ja mä en tiedä, kuka oikeasti haluaisi laittaa tuohon peliin niin kuin oikeata rahaa. Eikö siinä ollut niin kuin näissä vaatteissahan tämmöinen legitti hyöty, koska siinä on kuulema, en ole itse pelannut peliä, mutta kuulema siinä on tämä niin kuin maastoefektit tehty sen verran hyvin, että siinä niin kuin oikeaoppisella vaatetuksellakin pystyy hyvin tätä maastoa sitten hyödyntämään itse pelissä, niin onko tämä niinku ihan fuulaa vai onko se ihan... No tuota mä en ole kuullutkaan ikinä, mutta jos pitäisi verrata sen muun pelin tätä näin oikein taiturilliseen koodaamiseen ja hienoihin yksityiskohtiin, niin ei vitus. Okei, okay. Kiva kuulla. Sillä pelihän, siinä on ensinnäkin se, että autoissa ei esimerkiksi ole tyyttiä, hahmot... mitä nää teet, niin se lyönti on vaan yksi semmonen pikku animaatio, se ei edes lyö niinku kunnolla. Siis siinä pelissä on hyvin paljon semmosia pieniä yksityiskohtia, mihin niinku mikä tahansa muu avoimen maailman peli kiinnittäisi jonkinnäköistä huomiota. Mutta se ei. Se vaan on päättänyt niinku, että no, ei ihmisiä varmaan kiinnosta. Ehkä ne vaan haluaa ampua kaikkia. Se on siinä pelissä kyllä se päätarkoituskin. Mut hei, vihaa et vihaa. Se on vieläkin, taitaa olla Ubisoftin tämän vuoden myydyin peli. No, mutta kuten mä sanoin, se ei nyt täysin paskakaan oo. Mä aloitin kaveritten kanssa pelaamaan sitä toiseksi hankalimmalla vaikeustasolla, eli Advancedilla. Ja siinä vaiheessa se oli sellainen peli, että no, minimapissa näkyy semmosia vähän niinku isoja täpliä, missä alueella on niinku yksi vihollinen, aina yksi semmonen täplä vastaa yhtä vihollista, niin se oli oikeastaan aika paljon sitä, että sinne vaan juostiin sisälle, ammuttiin kaikki ja tehtiin tehtävää ja juostiin pois. Eli ei mitään liian kiinnostavaa. Onko siinä edes haastetta yhtään? Ei siinä toiseksi hankalimmassa vaikeustasossa. Sitten me nostettiin sitä vaikeustasoa hankalimmalle, jossa vaiheessa ne hajukuplat, miksi me niitä kututtiin, niin katosivat kartasta kokonaan. Eli oikeasti piti tutkia se alue rauhallisesti ja hitaasti, koska ne vastustajat... 1-2 luotia, niin sä olit jo maassa. Kun taas sen toiseksi hankalimmalla nää pystyt tankkaamaan niitä jopa niinku kymmenisenkin kappaletta juoksemalla vaan suoraan läpi, niin ei ketään kiinnostunut siinä vaiheessa. Mutta tällä hankalimmalla siitä oikeastikin tulee jopa pikkusen taktinen peli, jonka ansiosta mä antaisin sille jopa pisteen niinku paremmaksi sen, että se ei olekaan niin paska. Entä sitten se tärkeä juttu, elikkä retaattorimoodi? Onko kokeiltu? Ei. No vittu, hei. Ainoa syy, miksi tämä peli niin kuin edes pitäisi tiedostaa sen olemassaoloa, on tämä hienoin leffahahmo, ja jätkät vaan niin kuin skippaa täysin. Mutta se on sen takia, koska se on tehtävä, joka vaihtuu seasonin mukaisesti. Tällä hetkellä siinä on nyt Rainbow Six Siege tätä näin tehtävä. Kun taas se sitten, se vaihtui tässä niin kuin viikko sitten. Sitä aikaisemmin oli Sam Fisher-tehtävä. Ja siis se on vaihtelee niin kuin aina ajoittain, että kyllä se, jossain vaiheessa se Predatorikin tulee uudestaan runiin mukaan, mutta että no, sitä pitää odotella. Miten pitkä tämä odotusväli on? Onko se nyt joku niin kuin 2-3 kuukautta aina, että vaihtuu? Herran jumala sentään. Ja jengi oli kiukkuna Salmonronille aikoinaan, että perkeles. Mutta niin, mitäs tuossa? Se on 7/10 peli, että ei se nyt... paska oo. Oho. Ubisoftilla 7/10 peli, en olisi koskaan uskonut. Tai ei se nyt mitään ihan... Siis autoilla ajaminen on täysin paskaa. Moottoripyörät, niitä ei edes kannata miettiä. Niihin ei ensinnäkään kaksi ihmistä pysty mennä istumaan. Mä muistelin, että jossain E3-trailerissa näytettiin, että oli kaksi ihmistä moottoripyörän kyyissä ja toinen ampui siitä ja tämmöstä. Mutta että nämä sitten tässä oikeassa pelissä ei oo. Ja
ne myöskin sitten tärää sillä lailla, että niitä ei pysty oikeasti ohjaamaan. Kun ne ajat niin kuin tavallisella tielläkin, niin se jo heittelehtii sillä lailla. En tiedä, onko se D-synkki-ongelmia vai mikä siinä on, mutta että se on aivan paskaa ne moottoripyörit. Niihin ei kannata edes kiinnittää huomiota. Ja helikopterit, joissa on kaksi minikunia ampuu jostain syystä niin kuin tämmöisiä tietenkin BB-bulletteja, että vihollinen pystyy tankkaamaan niitäkin joko 50 kappaletta ennen kuin ne menee maahan. Se on aivan käsittämätöntä, että miten joitain niin pieniä asioita, jotka olisi niin helppo korjata, ei ole tajuttu missään vaiheessa. Ja silleen kuitenkin, kun eikö se kuitenkin kohtaisen itsensä vakavissaan ottava peli, niin kyllä, just tommatti, että minikanista 50 kutia ja hellat puolittuu, niin ei se nyt ihan niin kuin toimi. On se, ja se siinä onkin just se hyvä, että aina kun päähahmo avaa suussa, niin sieltä tulee jostakin fuck shit, fuck, motherfucker, wow, get on dude. Down, just saa tämmöstä niinku superamerikkalaista, että sinähän me vitsaillaan, että ammutaan siviilejä päähän ja sanotaan, this is the price of freedom kavereiden kanssa. Niin se on hyvä Amerikka-simulaattori siinä mielessä. Mutta ei siitä ehkä sen enempää. Sitten siinä on oikeastaan niinku isoimmat tätä näin pelailut, mitä mulla on ollut. Tuli ostettua Switchille tämmönen pelikokoelma nimeltä Mega Man X Collection. Ah, kyllä. Ja mä veikkaan, että täällä jollakulla on sitten siitä enemmän sanottava, että mä en sano siitä sen enempää kuin, että se on vaan, ai että, tämmöisenä Mega Manit emulaattorilla save stateja käyttäneenä, niin se kyllä pistelee turpaa ja tosissaan itkettää ihan välillä. Ja mutta hyvällä sitten tavalla itkettää siis tässä No, se on vähän henkilöstä riippuvaa. Ja Switchillä on sitten tullut pelattua myös semmoista peliä kuin Puyo Puyo Tetris. Oho. No, mitäs tuosta nyt voisi sanoa, se on anime-paskaa, että Oselotti siellä varmaan saa aneurysmein, miksi sitä kututaankaan, että kun kuuntelee tätä. Toivottavasti ei kuuntele, mutta Pujo Tetris tässä ei se ole niin, niin anime paska kuin voisi luulla, että kyllä se tarina on, niin kuin jolle et nää ole ikinä pelannut sitä tarinaa, niin no, en jumala kutsuta, että ei tarinaa pelaa. Mutta että mä käytän sitä enemmän just sitä Tetriksen pelaamissa ainoastaan, ja okay. Tetris on hauska peli, että se on todettu toimivaksi, mutta ai että kun siinä välillä se AI päättää vettä jonkun Grandmaster-tason tekoja. Nää pistät neljä niin kuin pitkää Tetristä, että nyt näyttää, että nyt se häviää. Ja ei, sitten nää hoksaatkin, että jaa, sillä onkin täysin tyhjänä tuo se oma puoli, ja yhtäkkiä itselle ilmestyy semmoista niin kuin 12 palikkariviä vaan sitä paskaa sinne, niin ja sinne ei sitten auta mikään muun kuin itkeä vaan, kun AI antaa täysillä turpaa. Mimmonen taso siinä on niin kuin nettipelissä tänä päivänä, että tuleeko dunkkuu pahemmin kuin Street Fighterissa, vai onko siellä ihan armollista porukkaa? Kyllä mä sanoisin, että siellä tulee enemmän turpaa kuin Street Fighterissa. mä oon semmoisessa yhdessä tappelupelit tätä näin Discordissa mukana, ja sielläkin ihmiset niinku puhuu tosissaan siitä Puyo Puyo Tetrisistä, miten tämä kamppailu kannattaa aloittaa, ja miten saa parhaimmat T-spinnit ja all-clearit, niin se on itselle, joka pistää vaan niinku, että hei, mä saan tuosta noin Tetriksen, jee, niin se on vähän eri tasoa. Hyvältä kuulostaa. Pitäisi nyt vihdoin viimein itsekin tuossa se lunastella, kun nyt se on noissa Switchin kesäaleissa, niin alle 20, minkä mä olen joskus ilmoittanut sen ostorajaksi, koska tähän mennessähän me ollaan tyttöystävän kanssa pelattu sitä niinku pelkästään tätä demoa, mikä mun mielestä ihan kattaa sen Puyo Puyo Tetris elämyksen, mitä me haetaan, mutta sitten taas kun sen pelin saas tulee koko pelin siis saas tulee halvalla, niin pääsis sinne muihin pelimuotoihin ja just siihen verkkopeliin vähän käsiksi, niin täytyypä pistää latinkin tässä näin ennen 8. päivää, kun näin alet loppuu. Joo, kyllä mä kehotan, että se on hyvä peli, että siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta että älä oota sitten, että onlineissa on liian hauskaa ainakaan, eli että nää ala sitten kans katsomaan Googlesta, että mitkä on parhaimmat tätä näin Tetris-taktiikat ja tämmöset. Siinäpä taitaa olla mun pelailut tältä viikolta aika kattavasti. Siinä oli monipuolinen kattaus kyllä, täytyy myöntää.
itellä ei ole hirveän monipuolista ollut, että tätä Octopath Traveleria olen jatkanut. Ja nyt kun sitä on takana tässä pari viikkoa, mitä viimeksi jaksossa puhuin asiasta, niin nyt se on niinku huomattavasti nostanut päätään parempaan suuntaan. Et nyt kun sen peli niinku tämmöisen rytmityksen hiffas, niin sehän niinku muuttuikin helvetin kovaksi peliksi yhtäkkiä. Et mä olin vähän huolissani siitä storista just nimenomaan, että se ei ole niinku niin eeppinen, massiivi maailmanpelastustarina, mutta nyt kun huomasi silleen, että sehän on oikeasti 8 pienempää, hyvin skriptattua storia yhdessä pelissä, niin kyllä maittaa, kyllä maittaa. Että tota noin, no, ei sit nyt se enempää, mitä viimeiskään puhuu, että ostakaa, yes, jos tykkäätte old school japsiropeista ja toi hyvistä pelimusiikeista ennen kaikkea. Onko se sun mielestä 60 arvoinen? Sanotaan näin, että jos dikkailee ja just noit vanhoja Final Fantasy SNES-ajoilta, koska se, kuitenkin se isoin kiksi, mitä siitä saa, on nimenomaan just se visuaalinen puoli. Mut jos hakee vaan hyvää storia ja hyvää gameplaytä, niin mä en ehkä ihan 60 maksaisi. Joku tommonen 4-30 olisi hyvä siinä kohtaa. Joo, ite on just miettinyt sitä, että pitäisikö tuo hommata vanhana JRPG-fanina, mutta että se grafiikkojen mouse, tai siis se Chromatic Aberration siinä on aivan kauhia katsottavaa oli niissä demoissa. Sitä ei ymmärtääkseni saa mistään pois päältäkään. Ei saa, ei. Joo, ja sitten myöskin se, että se ei liian tätä enää erilaiselta vaikuttanut se tappelusysteemi, vaikka siinä olikin joku tämmönen Bravely Default-mainen, että pystyi sitten stäkkäämään lisää siihen hyökkäyksiä ja tämmöistä, mutta että varmaan tuo, jos... Ne niin demoissa, mäkin pelasin ne molemmat demot läpi, niin ei niistä demoissa pääse tappeluun silleen hirveästi vielä ihan oikeuksiinsa, koska siinä on niin ns. Helppoja ne matsit. Mut sit kun siinä pelissä pääsee pidemmälle ja rupeaa tulla tämmöstä ihan kunnon 6 vihollisen armeijaa haasteella vastaan, niin sit se muuttuu semmoisessa kunnon niin taktikoinniksen systeemin kanssa, niin sit se on tosi niin maittavaa. Joo, eikä siinä. Tuo varmaan kuitenkin tulee ostettua sitten, kunhan siitä pikkusen se hinta tipahtaa justiinsa, että en 60 ajatellut siihen pistää. Mutta jos haluaa rahaa nopeasti, niin ostaa nytten fyysisenä, soittaa japsiin ja sanoo vaan, että hei, maksakas rahaa, niin lähetän teille täältä Octopathin ja sieltä tullaan. Siellä on Square Enix vähän kökköillyt tämän julkaisun kanssa ja siellä sitten kaupan jonot on pitkällään, kun jengi ei saanutkaan ihan fyysisiä kopioita haltuunsa. Mutta, japsiropesta mennään sitten siihen hienoista hienoimpaan, eli Mega Manien ja Mega Man X:ään tässä tapauksessa. Tosiaan ostin noin molemmat kokoelmat, tuossa noin kun ne tiistaina ilmestyivät. Kakkosen poistin saman tien laitteen kovalevyltä, siihen en koske, ellei sitten tosi tylsää hetkeä jossain vaiheessa elämää. Onko se niinku silleen, että se on niinku vaan niihin ekoihin X-peleihin niinku hirveä pudotus laadussa, vai onko se yleisesti niinku, tai niinku, mikä siinä niinku eniten hankaa vastaa silleen? X5 on vielä niinku ihan jees Mega Man X-peli, ja ihan ei jees videopelikin. X6, X7, X8 on sit taas ihan huonoja videopelejä kaiken puoli. Miten ne on? Niinku, oliko se 3D tai semmonen 2,5D-hyppy vai mikä siinä on? Niinku? No X6 on varmaan se, että se niinku rikkoo aika kovin sitä X6 tai korjaan X-sarjan kaavaa. Kuin myös musat, kontrollit, ehkä vähän jopa visuaalit on silleen oudohkot. Sitten kun mentiin just näihin 3D-pelleilyihin mukaan, niin se vaan niinku hajosi täysin käsiin koko paketti. No. Mutta onneksi on nämä X1 ja 4, mitkä on niinku niin saatanallista kultaa, mitä vaan pelien salalla voi olla. Et se on käsittämätöntä, miten niinku hyviä pelejä silloin tehtiin, miten hyviltä ne tuntuu tänäkin päivänä, miten freesiltä ne tuntuu tänäkin päivänä. Et tossa vetelin kuitenkin kohtalaiseen Captain Spirit-tyyliin X1 läpi. Oli se 4 kertaa nyt tässä melkein viikon aikana. Ekan päivän aikana menin sen 2 kertaa eri tavoin läpi. Et se on kyllä niinku maittaa edelleen ja lihasmuisti toimii. Se nyt on pääasia. X2 mä skippasin vielä, koska mä menin sen just tossa 3DS:llä läpi viime talvena. Ja tästä 3DS-hommasta tulikin mieleen se just, että vaikka nyt Mega Man X-pelejä on takana
useita vuosia ja useita satoja pelikertoja, niin kyllä se save state, tai mikä tämä olikaan 3DSL viiulla, tämmöinen quick save nappipainallushomma, mikä oli olemassa, niin kyllä sitä vähän on kuitenkin tuossa ikävä, että varsinkin X3 ja X4 kohdalla, kun peli potkii ihan rankastikin kasseille, niin kyllä semmoinen edes yksi pieni pikatallennuskohta olisi poikaa, mutta ei se mitään. Haaste on reilua, niin haasteeseen pitäisi olla vastaillakin. Mitä muut sieltä paketista löytyy, niin siellä on tämmöistä museomoodia, mistä pystyy kuuntelemaan kaikkia pelien biisejä ja katsomaan konseptarttia ja lukemaan kaikkia hahmobiografioita ja näin eteenpäin. Niin se on tosi tuommoinen hyvä niin kuin historiikki myös, saman tapaan kuin tämä Street Fighter-kokoelma ja sitten aikaisempi Mega Man-kokoelma, kuin myös sitten tämä Disney-kokoelma, mikä viime kesänä julkaistiin. Et ja sieltähän oli, hyvin, oli jo löydetty, et, niinku, tai ne oli suoraan sanonut tyyli, että sielläkin saattaa olla joku ylläri, ja jotkut oli kaivannut sieltä se jonkun kuvan, tai jotain, missä on jotain, niinku, että X-seikkailut saattaa jatkua vielä, tai jotain tämmöistä. Niinku, eikö asiat jossain vaiheessa niin tee sillekin sitten jatkoa vielä? Joo, koska nehän just sanoisi tuossa, oliko se E3-osilla, että se syy, miksi Mega Man 11 nyt ilmestyi ja miksi tehdään, on se, että Mega Man Legacy Collection, nämä joku normaali Mega Man Legacy Collection möi niin saatana hyvin, niin jos sitten tämäkin parivaljakko, no mä en ymmärrä, miksi toinen myisi yhtään, mutta ainakin tämä ensimmäinen, niin jos nekin nyt myy sitten hyvin, niin eiköhän sieltä uutta puske vaikka ensi vuonna tai kahden vuoden päästä ilmoille, kunhan se vaan sijoittuu tai on perusteeltaan lähempänä X-X4 näitä myöhempiä. Sitten mä oon tyytyväinen. Mutta tosiaan joo, Capcomilla hyvin hallussa nyt nämä historiikkitoiminnat, että kyllä miellyttää. Eritoten näin niin kuin pelitalon suur fanipoikana, niin kyllä lämmittää. Mitä sitten vielä? No mä tuossa eilen tylsyyspäissäni ennen illan rientoja, niin NRin beta kokeilin pleikkarilla ja herran jumala, se on huono nykyään se sarja. Siis kamalaa paskaa. Et tossa noin kuitenkin kohtalaisen renesanssin koki sarja 2010-luvun alussa, et NHL 12 ja 13 oli kuitenkin kohtalaisen kultaisia lätkäpelejä, mut sen jälkeen niinku sarja junannut paikallaan, mennyt ehkäpä taaksepäin, niinku tämän betan perusteella ainakin, et nämä uudet kehutut ja fiilistellyt luistelumekaniikat on aivan käsittämättömän paskaa. Taklausfysiikat ihan perseestä. Et, no, toki nyt Suomessa tämä myy taas niin vitun paljon, mutta en ymmärrä siltä, että mitä sieltä tehdään EA:lla. Pikkuhiljaa kannattaisi tehdä jotain, mutta toki kun kilpailua on 0%, niin mikä siinä sitten vuosittain julkaistaessa ilman mitään hyviä uudistuksia. Mutta tota noin, ei kai siinä kummempia. Ootsä sitä Bungeoni pelannut nyt, kun se päivitti? Hyvin vähäsen, että tuossa tunnin verran vaan. Ajattelin säästellä sitä vähän seuraavaan kästiesiintymiseen, kun tuossa on nyt pari tuommoista vähän pidempää junareissua eessä ensi viikolla, niin sinne säästän Bungeonit sitten. Mä ite meinasin napata sen, mutta kun se oli nyt alennuksella, niin kuin yllättävä kyllä, että se oli niin kuin puoleen hintaan, mutta niin kuin ei olisi uskonut niin halvalla, mutta en mä tiedä. Ei jotenkin kun mä katsoin siitä, niin kuin mä katsoin niin kuin ihan jotain gameplaytä tällä, niin se siis jotenkin siitä tulee vaan niin kuin kaikki tämmöiset pikselin roguelikeet, mitä Steamissa on tarjolla, niin en mä tiedä, miksi tarttuisi just tommoseen, että ei oikein. Mikä siinä on niin kuin se paras asia silleen? Paras asia siinä on se, että se on tosi koukuttava. Siinä on semmoinen one more try juttu tosi isolla. Että jos sä katsot sitä gameplaytä, varsinkin jos joku hyvä pelaaja pelaa sitä, niin on se vähän tylsää silloin, että no fuck this shit, toi ei kuole koskaan, toi vetää tämän pelin läpi vaan ja heittää vähän läppää. Mut sit kun pääsee itse kokeilemaan sitä peliä, se on kuitenkin haastava peli ennen kaikkea, niin hyvinkin koukuttava just sen takia, että siinä on niin paljon erilaista juttua tarjolla vihollisten ja aseitten ja sen etenemisen muodossa, että se on tosi siitä hyvä peli. Ja toimiva kuitenkin, että kivat kontrollit ja musiikit ja näin. Mut sit toivottavasti lisää
tulevissa jaksoissa. Myös Dynan toimesta, koska mies nyt ostaa tämän jälkeen. Come on. Se alennus meni jo muutakin, niin en... No, ei jaksa. Ei mitään. Jos kelpaa 6-10 Rain World, niin... Hei. Ei tässä voi muutakaan neuvoa. Tiedätkö, mä kattelin kyllä sen sijaan, mitä, koska mulla on niitä kultapisteitä, mitä ostaisin. Mä huomasin, että tää Bomb Chicken, mikä näkyisi jo direktissä, on nyt julkaistu. Mä ajattelin, että sen voisi ostaa kyllä. Joo, mutta sanottomasti vetää, ei voi muut sanoa. Mennään tästä tauolle ja kohti uutisosiota. Vittu Bomb Chicken. Oh. Hell yeah. Kuulostaa ihan täydeltä kullalta. Nimenomaan. Tervetuloa takaisin tauolta. Ollaan siis edelleen täällä Ropecon tapahtumassa. Ja seuraavaksi meidän pitäisi mennä kuuntelemaan sellaista luentoa kuin miten mennä Suomessa naimisiin Vocaloid-hahmon kanssa. Varmasti mielenkiintoista proosaa luvassa. Mutta ennen kuin me mennään sinne, niin ja nimenomaan muistiinpanovehkeiden kanssa tässä tapauksessa, niin vedetään äkkiä uutisosio läpi. Cherker, mitä on löytynyt viime viikon kattavasta kesäisestä uutistarjonnasta? No näinkin hieno tappaus, kun että Denuvo on haastanut se suurimmista NS-vihollisista oikeuteen. Eli kyseessä on, että bulgarialainen tätä näin, tämmönen hakkeri tai crackeri, miksi näitä ne voi kuttua. Wow, rasinörtti. Cracker. Ei. Ja menikö meillä monetisaatio nyt tänne? Voi ei. Niin, sai Denuvolta sitten, tai bulgarialaiset poliisit syöksy sille asuntoon sisään, vei siltä kamat, mutta ei pidä tänne miestä. Ja mies on nyt vähän niin kuin sillä lailla, että hän ei tiedä oikeastaan, että mitä nyt niin kuin on tapahtumassa. Se oli yrittänyt käydä kyselemässä poliisilta, että mikä on homman nimi. Ja poliisi sanoi, että no, tämä on nyt tutkinnassa, että saa tietokonetta takaisin vähän aikaa. Ja kun mies oli ottanut yhteyttä Denuvoon, niin Denuvolta oli vaan sanottu, että joo, no se on nyt poliisien käsissä, että eivät he enää voi. Tämä tyyppi oli just halunnut, että voitaisiin sopia niin kuin ulkona tästä näin oikeussalista, mutta että se nyt jää nähtäväksi, että mennäkö tämä siviilitapaukseksi vai tuleeko tästä ihan kunnon rikosnimike, sillä tietysti jos rikosnimike tästä tulee, niin se ei enää sitten pystytä oikein sovittelemaan. Mutta mikä tästä tapauksesta tekee mielenkiintoisen just ainakin meikäläiselle on, että tämä tyyppi tunnetaan siis siitä, että tämä crackkäs tuon Assassin's Creed, mikä tämä Unityn justiinsa. Mm. Ja Unityhän tunnettiin PC:llä siitä, että Denuvo tarkisti sen, että onko tämä legaalikopio joka ikinen frame. Mikä tai... No, kohtukova työsarka. Niin, tälleen näin justiinsa, että ei se tainnut olla freimi kuitenkin, mutta että koko ajan kävi sitä läpi, jolloin peli kyykkäsi aivan helvetisti. Ja niin kuin, millä edes high-end PC:llä se ei pyörinyt kunnolla. Ja kun Denuvo poistettiin, bam, peli oli ihan niin kuin, no, huippuhyvä, voiko Assassin's Creedistä niin sanoa, mutta että pyöri mahtavasti kuitenkin, että ei ollut mitään ongelmaa. Mm-hmm. Niin
sitten kuitenkin Denuhan tästä tietysti suuttuu, että ei se nyt ole oikein, mutta että onko tässä nyt niin kuin, mikä tästä on justiinsa se, että kuka tässä nyt ryssii? Ryssittikö tämä Ubisoftilla, että antako Denuvo ainoastaan nämä tiedot niin kuin Ubille, jotka liittää vaan sen peliin ja pistää, no niin, tämä sitten tsekkaa koko ajan, että toimiiko tämä, vai onko taas sen Denuvon puolella tämä rysty, sillä mun mielestä tämä crackeri ei sen ihmeli, tai siis, no, rikossa se on, että peli pystyy lataamaan laittomasti, mutta että se kuitenkin osoitti, että Denuvosta on ollut tätä näin haittaa pelille enemmän kuin hyötyä. Ja mä veikkaan, että tässä tapauksessa se on nimenomaan, että se on Ubin ja Denuvon välillä se riita, koska totta kai jos Ubi olisi heidän palveluitaan käyttänyt ihan tarkoituksella, niin se taisi jossain myös ilmoitettu kovaan ääneen. Näinpä. Mutta se, että mikä niinku tälle jätkälle nyt luetaan, jos tästä tulee tuomio, niin mikä tälle jätkälle luetaan niinku tuomioksi, mikä sen rikosnimike tulee olemaan, niin se on nyt vähän hankala. Toki nyt piratismi ei siinä mitään, jos sä oot pelin pistänyt latinkiin, niin mutta voiko sitten tulla niin iso juttu, että siitä tulisi sakkoja enempää? Koska toi nyt on kuitenkin kohtalaisen heviä, että sulle tulee niinku skoudet kämppään sisälle ja vie kamat pois. Silloin puhutaan niinku tosi isosta asioista jo. Joo, kyllä. Siis tämähän ei ollut edes mikään niinku semmoinen vaan, että poliisit kopuuttaa, vaan että poliisit tuli sisälle. Että totta kai piraatithan tietysti lyö kaikki heti CD-tä tänään mikroaaltouuniin ja wipeaa hard drivet heti, kun kukka on koputtamassa oven takana. Että Mä teen saman siis aina, kun meillä soi ovikello silleen, että saman tien heitä kovalevyys kaikki viemäriin ja sisällä onkin mutsi vaan, että moi, toin teille ruokaa. Vittu, taas ostamme uudet. Ei, hei, tätä ne mutsis ei pääse ikinä näkemään sitten kuitenkaan sivuhistoriasta, niin se on tärkeä. Totta. Mutta sekin on myös mun mielestä kiinnostavaa tässä, että tämä tyyppi jäi näin helposti kiinni. Miten voi olla joku, joka osaa niinku kräkätä Denuvon, joka kutsutaan maailman hankalimmaksi antipiraatismiksi ikinä, niin voi jäädä kiinni jostain tuommoista. Eikö se elä niinku 9000 proksyn takana? Että tätä näin näytetään, että joo, se asuu jossain Kiinassa päin, niin Kiinastahan ketään ei kiinnostaisi, mutta näemme, tämä mies ei nyt osannut oikein piilottaa ittiään. Tai sitten tässä on joku kovempi salaliitto takana, että siellä on niinku isommissa portaissa lähdetty vasikoimaan. Tai jos on kato pistänyt kaikkiin näihin kräkättöihin peleihin semmoisen tekstifilun messi, ja se, hey guys, follow me on Twitter, my name is here. Sitten FBI on silleen, where can we find this guy? Who is he? Vittu, profiili auki. God damn, where can we find him? Se kuva sen naamasta vielä däbääsiin sille. Niin, niin. If you want to send me fan mail, use this address. God damn it, we lost him again. Kyllä. Mutta joo, on toi niinku, toi on just silleen niinku, onhan se nyt laitonta, tai siis silleen väärin, mutta on sekin niinku, on toi nyt ihan paskaa niinku, että tosi moni käyttää tota Denuvoa jatkuvasti, että niinku, jos olisi pakko olla joku tämmönen niinku sydämi, joka just tämmönen antipiratismi softa, niin joku sit semmonen kevyempi tai silleen, koska toi Denuvo on niinku jatkuvasti niinku on juttu siitä, että se niinku oikeesti ihan sama mikä peli, joku uusi julkaisu, niin se vaan niinku se aiheuttaa ongelmia siinä teknisessä puolessa just silleen aina tyyliin. Siitä hyvin huono softa, mutta no tähän on ainoastaan yksi ratkaisu, eli pistetään PC-panna ja kaikki pelaa vaan konsoleilla, niin totta, ei tule tämmöisiä ongelmia. Kannatan, ehdottomasti. Myös pirateille ja jipeille pamppua ihan vitun paljon. Loppu semmonen serkkujen kanssa vehtailu. Mutta katsotaan, miten tilanne edistyy. Että en ihmettäisi hirveästi, jos tämä crackeri jostain vahingossa vaikka joutuisi onnettomuuteen tai jotain muuta vastaavaa. Että siellä on taas Putinin joukot hoitamassa hommia, koska Bulgariahan on yhtä kuin Venäjä tai Neuvostoliitto, niin tämmöisen ratkaisun päädyin. Kaikki ne on slaaveja kuitenkin. Niin, niin. They all look the same to me, niin kuin joku sanoisi joskus afrikkalaisista. Mutta anyways,
Dyna ja uutinen. Joo, tämmönen tällä kertaa, että Taiko no Tatsujin-sarja, eli tää tämmönen rummutuspeli. Ihan varmaa jostain japseista. Tää on tuolta Viron pohjoisesta. Ah. Että sieltä niin. Ei, mut siis tää Taiko no Tatsujin, tää rumpupelisarja, missä on tää söpö maskotti, niin Japanissa vaikuttanut jo pitkään, niin tää viimeisin osa, Drum Session, on nytten tulossa länteenkin. Toinen marraskuuta tämän vuoden puolella tulee siis Pleikka neloselle, ja Switchille tulee tää Drum and Fun-niminen peli, joka myös ilmestyi tossa jonkin aikaa sitten tuossa Japanin puolella. Niin. Nää on nyt kummatkin tulossa länteen, ja toi oli itse tarttuin vaan tähän uutiseen, just kun muistin, että toi just tää PS4-peli, niin se ilmestyi samoihin aikoihin, kun itse olin just tuon, mikä on joku, no, vältetään rasismia, olin Tokiossa, niin. Ei voi sanoa Japanissa. Ei, koska niin. Koska se nyt ei olisi yhtään niin kuin tähän podcastin kuuluva. Niin, puski joku vaan tämmönen sisäinen oselotti melkein sanoa jotain. Mutta siis, olin siellä ja kattelin, että ilmestyi just samaan aikaan, mutta se, en mä nyt helvetti olisi pystynyt kantaa sitä, kun siis se julkaistiin semmoisen rumpupakettina ihan, niin sitä ei tullien läpi jaksanut ottaa, niin ajattelin, että kyllä vois, sit jos se tulee länteen, niin katella. Että toi on kuitenkin aika mielenkiintoinen, että tosi niinku tommonen hyvä rytmipeli se kuulemma on. Että noitahan on DS:lläkin ollut niinku tietty vähän eri muodossa kuin konsoleilla, mut siis silleen niinku näitä pelejä myös ja laadukkaita tekeleitä. Kummalle se setuppi on sitten tässä konsoliversiossa? Siis se on, no siis PS4 sä pystyt pelasta ihan ohjaimellakin, et niinku ne näppäimet on Who the fuck cares ohjaimesta? Niin. Kunnon se rytmipeli pelataan aina hullulla härpäkkeellä. Kyllä, et siinä on semmoset niinku ihan rummut tulee meidän. Siis mä en tiedä, onks ne, ei ne niinku bongorummut sinänsä oo Kongan tyyli, Donkey Kongan tyyli, mutta siis ei, kuitenkin mutta taikohan se, mitä hakataan niinku pystyä. Niin, taikorummut tottakai. Siis semmoset, niin sit kai siinä tulee jotku semmoset messissä, mutta ne on aina erillinen bundle ja se maksaa paljon enemmän, mutta kuitenkin eikä semmonen tuu nytkin sitten ton länsiversion kanssa, että PlayAsiahan myi silloin viime vuoden loppupuolella sitä vähän niin kuin versio, mikä oltiin julkaistu, oliko se Kiinassa vai niinku semmoinen yleinen Aasia-julkaisu, missä oli jo niinku englanniksi kieli, mutta ne myytiin heti loppuun. Mut nyt se on niinku virallisestikin tulos Bandai Namcon kautta länteen, ja täällä on muutamia biisejä mainittu, tai siis että mitä kaikkea voi odottaa, niin muun muassa Neon Genesis Evangelionista, NK-lempisarja, eli tää klassikko anime, ja Disneyn Frozenista, Zootopiosta, sitten tottakai Hatsune Mikua, Touhou-projektia, Tekkeniä, Ridge Raceria ja kaikkea tämmöstä. Niinku, siis ylipäätään kaikkea, mikä niinku, hyvin tollaista japanilaista, etenkin Disneyn Frozen, mun lempianime. Mutta siis yleisesti, niinku, että toihan on tosi suosittu juttu, että siellähän on, niinku japsessa on niinku, ihan yleisesti niitä noiden konsolipelien lisäksi on niitä tämmösiä ihan laitteita, missä mätkitään, niin monessakin paikkaa, vähän sellainen arcade-masinan tyyliin, mutta toi on mitäs toi niinku Switch-version biisilista, koska siellä on pakko olla jotain Nintendo-paskaa mukana, niin onks missään mainintaa? Siitä mä en oo ihan varma, koska se oli toi PS4-peli on mun mielestä niinku ihan oma juttuunsa, mutta siinä okay. Todennäköisesti, mitäs tossa nyt nopea on, että Dragon Ball Z, Neon Genesis Evangelion tässäkin, ja Super Mario Odyssey muun muassa mainittu, että kai siinä jotain niinku Nintendo Exclusivea ihan sitten. Ei kun vittu, mähän näin jossain videon siitä, joku pelasi, nimenomaan sitä Japsi-julkaisua, että se oli Splatoon-biisi, sitten oli just Odysseysta Jump Up Superstar, sitten oli Kirbystä joku biisi. Joo. Ja joku neljäs, mä nyt en muista. Mun niillä on jo vähän vaihdellut toi, että mut se, ilmeisesti ne ei oo ihan samat kuitenkaan, kun siinä japsiversiossa aina noi biisit, että vähän vaihtelee niinku tekijä oikeuksistakin ja tälleen.
Mutta kuitenkin hyvä, että nyt tämä sarja palaa taas länteenkin, että onhan niinku muutamia osia on mun mielestä tullut lännestä niinku ihan viime vuosinkin. Joku niistä DS-osista tuli ainakin ja sit olisiko tyyli PSP:llä tai jotain ollut kans, mut silleen, että ei toi nyt niinku iso juttu ole ollut pitkään aikaan lännessä. Niin toi on siistiä, että nyt etenkin jos Switchillekin ja tälleen tulee, niin eiköhän tota jengi ala paukuttelee sitä rumpua taas. Joo, mäkin on katsellut justiinsa, että ei ehkä ihan silleen niin täyshintaisena, mutta pitää vaan toivoa, että sitä ehtisi tippua hinta ennen kuin se loppuu kokonaan. Mutta tuo on kyllä semmoinen pelisarja, mikä on aina kiinnostanut, että kun on katsonut niitä japanilaisia jumalia siellä, jotka hakkaa sitä niin 1100, että kyllä se näyttäisi kiinnostavalta, mutta se, että sitten maksaako se Euroopan hinnassa niin joku 150 se rumpupundle, niin se on kyllä vähän suolainen hinta kuitenkin vaan rytmipelistä. Mun mielestä se oli, niin ainakin se Japsi-ulkaisuaikoihin, se oli niin kuin ehkä 90, tai silleen se bundle. Et niin kuin, kyllä se peruspeli on kai se 50 tai jotain, mutta no, ei se nyt ihan tappohinta, saa nähdä, mitä se just sitten täällä tulee maksaa, kyllä varmaan huntin pinta ainakin, mutta joo, 90 ei kuulosta kyllä liian pahalta, että se olisi jopa ehkä hommattavissa. Joo. Mä maksun aikanaan Donkey Kongasta 119 euroa. Miksi? Koska GameStop, vaan viihdepysäkki myy sitä siihen hintaan. Mä kävelin Prismaa seuraavan päivään, siellä se oli 79. Noniin. Mut joo, ei tästä kummempia. Kaikki rahat maksuit tässä takaisin, koska Donkey Konga. Aivan. Mut joo, ei mitään. Odotellaan sitten Dynan rumpustriimejä vaan tuon Twitchiin, et eiköhän loppuvuodesta kolise. Oma uutinen koskee lempparifirma Activisionia ja tämmöstä firmalle hyvinkin tuttua ongelmaa. Elikkä lisenssien, tai pikemminkin lisenssipelien tämmöstä ihmeellistä häviämistä. Ja tota noin, tällä kertaa sieltä on yhtäkkiä hävinneet kaikista latauspaikoista Marvel Ultimate Alliance jatko-osineen. Ja toi syytä ei totta kai tiedetä, koska Activision, eihän ne ole ennenkään kertonut syitä näitten vaikka Turtles tai Transformers nimikkeiden häviämiseen. Mutta 2 vuotta päivälleen ne ehti olemaan ladattavissa palveluissa ostettavana, ja nyt sitten eilen napsahti pois markkinoilta. Syitä netissä epäillään, no, lisenssin raukeamiseen, joka on se 2 vuoden juttu, mutta sitten myös ehkä jollain tavalla tähän elokuvamaailmaa tai viihdemediamaailmaa kuohuttaneeseen Foxin ja Disneyn väliseen kauppaan, mikä tuossa eilen saatiin vihdoin viimein plakkariinsa. Koska Foxhan omistaa esimerkiksi X-Men-leffa-oikeudet itsellensä, niin siellä sitten ollaan varmaan sotaa käyty kulisseissa, mutta tosiaan hyviä tämmösiä top-down Diablo-klooneja poistui nyt 2 kappaletta pois eetteristä, ja sekös meitä sarjisfaneja surettaa? Teitä varmaan niinpä sureta. Ei. Joo, ei oo oikein tullut koskettua tuommosia. Mitä? Onhan ne siis molemmat päteviä pelejä esiin mitään, ja hirveä fanserviceä täynnä. Mutta tosiaan, odotellaan, että mitä tapahtuu näiden kanssa. Et se on hyvinkin hankala tämmöisten niinku... Tää nykypäivän lisenssihelvetti on semmoinen asia, mikä nyt on alkanut peleihinkin iskemään valitettavan paljon. Et just kaikki vanhat pelit, kun julkaistaan jossain latauspalvelussa, niin niiden biisilistoja on karsittu ja näin eteenpäin. Niin se hyvinkin typerää ja harmittavaa on, että näin tapahtuu. Et miksi, jos se nyt on maailman vitun ison asia, että Offspring ei saa sitä dollaria per peli siitä, kun heidän biisi soi Crazy Taxissa, niin onko sit maailman iso juttu? Pitääkö sitä niin hyvin noudattaa? Miksi meitä pelaajaa sorsitaan tässäkin asiassa, perkele? Tätähän voisi käyttää aasinsiltana tällaiseen ekstra uutiseen, minkä tuli vaan tossa mieleen, kun pari päivää sitten oli, että nyt kun on toi tää Night Dive Studios, jos tiedätte, on hoitanut nämä Turok remasterit ja viimeisimpänä tämä Forsaken, joka nyt ilmestyi ihan... Oliko se, että se ilmestyi niinku tällä viikolla tai jotain?
Perjantain. Joo. Tai siis eilen. Niin, tai siis muutama päivä sitten. Ai, korjaan, joo. Niin ne oli ton Good Old Gamesin kanssa Twitterissä vähän vihjailu, että toi No One Lives Forever saattais vihdoin tulla tota, digitaalisesti ostettaviksi taas, kun siitähän on ollut pitkään silleen ihme kamppailu, että kuka omistaa ne oikeudet ja tälleen, mutta... Miten voi semmonen peli, koska siinä kuitenkin hirveästi tuommoista stereotypisointia harrastetaan. Niin, totta. Mut toki se taas naispäähahmo antaa kaiken anteeksi, niin silloin voi tehdä ihan mitä vaan, kunhan naispäähahmo pelissä. Mikä se nimi oli? Kate Archer vai? Ei. Mä en oo varma. En mä siis ikin pelannut, mut tuli vaan mieleen, koska... Mitä helvettiä? Ei, siis toi on mä muistan vaan, että toi on niinku just semmonen vähän kulttiklassikko melkein, että... Niin. On siis tosi pätevä FPS:ssä. Kyllä. Mä haluan vielä käyttää tätä Cogmainintaa tämmöisenä asiltana ekstra uutisia, koska nyt kun ollaan täällä Robeconissa, niin tämä on hyvin tärkeä. Eli Cog on nyt viimeinkin lanseerannut oikean animetytön itselleen, jota ne käyttää maskottina. Että voi ei. Googlatkaa ja runkatkaa, että tämä on mun vihje. Toi voisi olla jakson nimi. Kuulkaa ja runkatkaa. Okei, hyvä. Mut joo, enempää ei ekstra uutisia, vaan mennään tähän kohtaan kuuntelemaan mainoksia ja sitten mennään top 3 osioon, joka palaa eetteriin E3 ja kesäbreikkien jälkeen. Mitä siellä tapahtuu, niin se selviää mainostauon jälkeen. Moro, se on NK. Kuuma on kuin perkele. Olen kuin pätsissä. Hetki pieni on vettä. Joo, noin mainos. Tuttua huttua, menkää pelaajaportcast.fi osoitteeseen. Sieltä löytyy jaksoja, tekstejä, videoita, vaikka ja mitä. Totta kai menette myös Discordiin, josta löydätte, tai jonne löydätte tienne sieltä pelaajaportcast.fi-sivustolta. Siellä muun muassa rekrytään uusia puhujia jaksoihin, kuten tässä parin viime jakson aikana olette voinut kuullakin. Tämmöstä hienoa erottista Oulun murretta. Ja muutenkin siellä on kivoja keskusteluita päivittäin peliaiheisista asioista ja ehkä vähän vierestäkin. YouTuben kanssa myös mennä. Sinne ilmestyy jatkossakin vähän uutta videota. Tässä näin BBC VS-sarjaa ollaan toivottu takaisin ja... Sinne ollaan tekemässä vähän uutta VS-klippiä lähikin päivinä. Twitterissä myös @ppcpodcast. Sinne risua, ruusua ja seurausta. Ihan missä järjestyksessä itse haluaakaan. Mutta nyt kun soija rupeaa valumaan pitkin suupieneen, niin mennään takaisin jakson pariin. Mainostauko on ohi ja täällä Robeconissa meno jatkuu villinä. Ollaan tässä menossa poikien kanssa just tonne myyntikojuille, jossa Serkkerin pitäisi kuulemma ostaa ainakin halityyny, mitkä tahansa tai mikä tahansa Senran Kakura-sarjan peli ja vaikka sitten ihan vitullinen määrä koulutyttöasuja. Tämä on mun viides halityyny, että viimekin mä saan lisää jatkoa tälle mun keräilylle. Kyllä, voit sitten sanoa, että harrastit just Six-somea. Mut kukin tyylillään. Mut ennen kuin me mennään sinne shoppailemaan, niin vedetään äkkiä läpi meidän tämän viikon pääosio, joka oli siis jälleen top 3 aiheinen pitkän tauon jälkeen. Kyseltiin vähän tuolla Twitterissä taas meille top 3:n aihetta, ja semmonen Twitteristi kuin @finveitsen, menkää seuraamaan ja pommittamaan
homokääpiä pornoa sinne DM-boksiin. No ei. Ei ole varmaan tota kaveri oikein nimi myöskään tämä Finn Veitsen, mutta anyways. Hän ehdotti meille sellaista aihetta kuin top 3 gimmickit videopeleissä. Ja päätettiin sitten tarttua tähän näin kuin sikalimppuun. Ja vähän funtsittiin, että miten niinku käsiteltäisiin tätä top 3 gimmickkejä, koska se voi ottaa niinku tämmöisenä isona aihealueenaan, mikä sitten taas käsittelisi vähän liikeohjausta tai jotain muuta vastaavaa, mutta päätettiin mennä tämmöisesti vähän niinku pelikohtaisesti, että yksittäisten pelien omat gimmickit, on ne sitten jatkuvia tai jääneet vaan sen yhden tietyn pelin iloksi, mutta kuitenkin gimmickit videopeleissä. Ja toi meillä kaikilla varmaan 3 tässä hollilla, joten jos vaikka Serker aloittaisi omalla ensimmäisellä entryllään, mitäs löytyi? Joo, no mulla löytyy täältä tällainen juttu kuin Etrian Odyssey-pelisarja, tämä 3DSlle ja DSlle ollut Dungeon Crawler, niin tunnetaan hyvin paljon siitä, että pohjaa käytettiin karttana. Ja tämä ei ollutkaan semmoinen kartta, että mikä vaan näkyy heti, kun nää kävelet sinne dungeon, niin vaan sun piti itse piirtää joka ikinen kartta, josta nää kulit, että nää ymmärrät, että miten tämä dungeon toimii. Mm-hmm. Mä tykkään tästä hyvin paljon siinä mielessä, että se tuo heti niin kuin semmoista intuitiivisuutta, että näet tiet ensinnäkään, että minne oot nyt jo menossa. Mutta sulla löytyy se kartta sitten niinku jälkeenpäin, kun olet sitä piirrellyt siinä. Ja nämä saat itse tietysti merkitä sinne, että täältä voi löytyä joku aarre, tai täällä on joku paikka, minne pitää tulla myöhemmin. Ja no, mitäköhän muuta tästä voisi vielä sanoa. Se on kartan piirtämistä videopelissä. Voisi vähän niinku laajentaa semmoitti, että ylipäätään niinku DSn ja 3DSn peleissä tämä alascreenin käyttö, mikä nyt, jos jengi keskittyy tekemään pelinsä huolella, niin se tulee yleensä silloin hyvää jälkeä. Että tuohon kartan piirtelyyn, jos vähän rinnastellaan, niin Phantom Hourglass ja Spirit Tracks Zelda-pelit, niin niissä mun mielestä ihan mallikkaasti myös piti esimerkiksi piirtää just reittejä sinne karttaan, mikä oli alaruudulla, tai muistiinpanoja pystyi merkitsemään sinne myös. Niin tämmöisiä ehdottomasti paljon olisi saanut tulla lisää vuosien saatossa, mutta vähän jäi laihaksi tämä saldo. Ja ei unoheta Phantom Hourglassin hienointa puslea ikinä, eli jos sun piti taittaa se DS, että nää pääsi siitä jatkamaan eteenpäin. Mä istuin joku puoli tuntia siinä ennen kuin googlasin vaan ja katsoin, että mitä vittua. Kyllä, ehdottomasti yksi hienoimmista asioista, mitä totta kai en tietenkään GameFAQsista kattonut aikoinaan, kun vitutti niin paljon, mutta kuitenkin. Mutta tosiaan Etrian Odyssey olen, mä en muista mitään niistä mä olen pelannut, jotain 3DSlle ilmestynyt osaa, ja siinä just nimenomaan viehätti hyvin paljon tämä piirto-ominaisuus. Totta kai Johnsonin kuvahan sinne tuli ensimmäisenä piirrettyä alan ruutuun, mutta se pois minusta sen jälkeen. Sitten piti keskittyä oikeasti hyvään dungeon crawlaukseen. Joo, ja tuo sitä Etrian Odysseystä, jos vielä voisi sanoa, niin sehän tunnetaan hyvin paljon siitä hankaluudesta, että se on hyvin perseestä. Peli raiskaa sua yhtä paljon kuin Dark Souls raiskaa aloittelijaa. Mutta huom, reilulla tavalla jälleen kerran. Ihan no, oma syy, miksi tulee dunkkuun. Saattaa siis mun mielestä oli. Etrian Odysseyssa mä en menisi sanomaan, välillä se peli on tosissankin, mutta eiköhän siitä puhuta sitten tuolla viikon kysymyksessä lisää. Ja no, entä sitten se Dyna? Mitäs siellä? Joo, no mun nyt ylipäätään vähän niin toi gimmickin määritelmä vähän silleen hakusessa ehkä pikkasen yhdistää se itse jokin huonoon, että niin kun puhutaan hyvistä gimmikeistä, niin vähän yhdistää jopa sellaisia niin hyviä. Voi kuule, me puhutaan huonostakin vielä tässä. Kyllä, mutta siis yhdistää vähän niin hyviin pelimekaniikkoihin yleisesti, mutta et tiedä sitten, että kuin sopivia nämä loppujen lopuksi on, mutta mä nyt otin tähän ekaksi totta kai pakko repata joka jaksossa, kun pystyy suinkin, niin Oddworldia, niin Abe's Odysseyn otin ihan sen takia, että siinä oli tää vihollisten lumoaminen, että pystyi niinku hallitsemaan vihuja ja niillä kommunikoimaan myös muidenkin vihollisten kanssa ja näin poispäin, joka oli aika, voisi jopa sanoa, niin aika pioneerimeininkiä siinä mielessä, että ei muutu ainakaan muita pelejä
mieleeni, jos olisi tällaista ollut. Ja mun mielestä se toimi tosi hyvin, se lumoaminen. Siinä oli niinku tavallaan semmoinen high risk, high reward meininki, koska et sä pystynyt sitä ihan missä tahansa tekemään, vaan se piti aina niinku ladata jonkin aikaa. Ja nämä pelin normiviholliset, ne sligit, hän pystyy juoksemaan siltä karkuun sieltä lumoamiselta tietyillä alueilla. Niin se piti vähän taktikoida silleen, ja sitten kun sen sai, niin se oli aina etenkin just silleen lapsena tosi silleen siisti tunne, kun niillä sligeillä vielä alkaa soimaan se semmoinen oma musiikki, se tosi badass musa siinä taustalla, ja sitten niillä pystyy just naureskelemaan ja ampumaakin niitä niinku muita sligejä ja kaikkea tälleen, niin ai että, on kyllä niinku, tykkäsin ja edelleen tykkään, totta kai. Tuo musahomma oli siitä hauska, koska sitähän ei ollut siinä demossa vielä, mitä hyvinkin paljon aikoinaan Apes Oddysen tapauksessa ainakin itse pelasin, niin sitten kun koko versiossa ensimmäistä kertaa se musa iskeytyi sinne taustalla, oli silleen, että wow, että ne teki tämmöisen tämän demon jälkeen, että kui siistiä. Ja muutenkin tuommoisia hassuja asioita, mitä siinä demossa oli ja mitä sitten täysversiossa ei ollut. Niin ja yleisesti kaikki semmoiset, niin että pystyi tavallaan, vaikka sä olit niinku lumonnut ne sligit, niin ne silti tavallaan tajus, mitä tapahtuu. Että sit jos sä niinku, sä pystyit niinku, ainut tapa periaatteessa poistua siitä kehosta on niinku räjäyttää se. Niinku, että painaa niitä triggereitä uudestaan ja sit se niinku huomaa vaan, kun se niinku poksahtaa se ja lihat lentää ruutuun ja Abe nauraa vaan. Aika helvetin synkkä oikeasti tää silleen, mutta no, ei voi mitään, paskiaisia. Pitää vähän kurittaa. Abella on syy nauraa kyllä siinä kohtaa. On, totta kai. Ja pierasta päälle. Kapitalisti runkkarit siellä vaan kyykyttää menemään. Kyllä. Mä olen funtsimaan kanssa pelejä niin kuin muita, missä vastaavallisesti saa ottaa haltuun vihollisia. Niin ei niitä kuitenkaan, tästä ei koskaan tullut mikään tommonen niin troupe, mikä sitten ikinä suomeksi onkaan peleihin. Että just tuossa noin ennen jaksoa Messiahin mä mainitsin, mistä oli niin kuin tosi iso juttu. Sitten Kamekupella varmaan. Eikö Messiahissa ollut enemmän semmoinen, niin kuin mä en ole itse pelannut, mutta mitä mä oon siitä lukenut ja tälleen, että siinä vähän niin kuin muututaan niiksi hahmoiksi. Että sä et sinänsä hallitse niitä etäisyydet. Tai joo, siis se niin kuin, vähän samalla kuin Odysseussa, että sä niin kuin muutut siksi hahmoksi. Niin. Koska Odysseessähän oli just se, niinku, se juttu, että sä et pysty, niinku, sä voit lumota toki jonkun silleen jossain vaarallisessa mestassa, mutta sit jos Abe kuolee, niin sit se on niinku, loppuu siihen, että Abe on edelleen niin. Koko ajan siellä lumoamassa. Kyllä. Ja sit samanlaisia, niin tuli semmoinen Gamecubelle semmoinen kuin Geist-niminen FPS. Haha, gay. Saisiko tästä joku vitsi? Mutta siinäkin oli se, että sä olit niinku tommonen niin kuin henkiolento, mikä sitten valitsi itselleen aina uuden hostin, ja menit sitten niin kuin esineeseen ja hahmosta hahmoon, niin siinäkin se oli se pelin koko päägimmik, voisi sanoa. Ja sitten toki Odyssey nyt tässä mainittiin, niin siinäkin, en nyt sano, että se on ihan päägimmik kuitenkaan, mutta kuitenkin sen pelin tuommoinen kantava voima, voisi sanoa. Mutta tosiaan ei ole ainakaan itselleen äkkiseltään hirveästi mieleen tullut vastaavia. Hyvin on Abe pintansa pitänyt. Itellään sitten täällä listassa on ensimmäisenä tämmönen vähän niinku jopa siihen fyysisesti softwareen kytköksissä oleva gimmikki, eli Hideo Kojima, meille kaikille tuttu velmuilija ja nopeasti ja ripeästi aikaa saava kaveri, niin mies ei ole pelkästään MGS-kurko, vaan on tehnyt elämässään paljon muutakin pelien saralla. Zone of the Enders varmaan semmoisena kirkkaimpana kruunun jalokivenä MGSn ulkopuolella, mutta mies julkaisi myös GBAlle pelin nimeltä Boktai, joka on tämmöinen top-down perspektiivistä kuvattu vähän ehkä jopa, en nyt sano Zelda-mainen, mutta Japsi Rope kautta Zelda-sekoitushybridi. Ja siinä oli tämmöinen hauskainen gimmikki, että pelissä oli aurinko hyvin isossa osassa, niin matseissa, putsleissa, kuin ihan niin kuin gameplaynkin kannalta. Ja miten sitä aurinkoa sitten hyödynnettiin, oli ihan se, että oikean elämän aurinko oli kovassa käytössä. Että siinä pelikasetissa oli semmoinen pieni aurinkopaneeli, joka sitten kohistamalla joko suoraan tonne taivaalle, tai sitten vaan ihan vitun kuuma lämpölamppu toimi myös, etenkin Suomessa.
Niin siitä sitten saatiin auringon korviketta niin sanotusti. Ja tämä oli aikanaan tosi niin kuin näppärä ja kehuttukin kikka. Jälkeenpäin ehkä vähän kömpelöltä se tuntuu, mutta hyvin mieleen jäävä, voisi sanoa, vaikka Boktai nyt ei koskaan noussutkaan sitten miksikään Kojiman ykkössarjaksi tämän myötä, mutta kiva gimmick omasta mielestä. Se Boktai on semmoinen malliesimerkki, niin kuin aina jos jotkut ihmettelee jotain tunnettujen kehittäjien, vähän just tommosia ei niin tunnettuja pelejä, niin kaikki on se Boktai. Ootsä tsekannut Boktai? Just silleen. Se on totta, se on totta. Mä aloin funtsimaan, että totta kai niin kuin itsehän en koskaan emulaattoreihin koske, mutta onks teistä kumminkaan mä ollut Boktata emulla? En ole. Mutta eikä siinä joku systeemi sitten voi vaan painaa jotain nappia, se täyttyy se mittari tai... Niin. Jos mä aloin funtsimaan, miten se niinku toimii, mut toi nyt kuulosti ihan loogiselta. Pitää alkaa pöytäkonetta viemään joku lampu allas. Se on kunnon jossain emula... DS-emulaattoreissahan löytyi nappia silleen, että paino, niin se otti sen puhalluksena tai äänenä, mutta että tuo kyllä kuulostaa sen verran hankalalta, että en tiedä, miten semmoista löytyy. No, jos olet kokeillut ja rikkunut lakia, niin laita viestiä @pelaajapodcast tuolla, ei kun PPC-podcast Twitterissä tai @dynamitix Twitterissä. Joo, mulle voi. Ehdottomasti. Mut seuraavaa, Eetteriin. Joo. Koska tässä mentiin jo niin kuin aika tässä niin kutsutun Weep Cityn puolella tuon Etriadosen kanssa, niin jatketaan myöskin tätä näin Weep Cityn puolella. Eli Gravity Rush, tämä hyvin niche-peli niin sanotusti, josta kakkosesta nyt tätä näin online kaikki puoleen jutut otettiin irti. Kiitos tästä Sony. Ripi. Oli hetken aikaa syy, miksi ostaa Vita tämä peli. Ja Gravity Rushan tunnetaan just tuosta se liikkumisominaisuudesta, jossa hallitaan tätä painovoimaa ja sen avulla lennellään ympäri ämpäri paikkaa. Ja se on yksi hauskimmista tavoista, millä liikkua pelimaailmassa näin omasta mielestä. Spider-Man 2 webslingin toisena, että se antaa monia erilaisia mahdollisuuksia, kun kiijät 500 siellä gravitaation voimalla ja sitten vaihdat alat tiputtautumaan ilmasta ja vaihdat taas suuntaa ja pystyt liukumaan seinillä. Tämmöisiä mahdottoman hauskoja erilaisia ominaisuuksia löytyy tuon gravitin ansiosta tai sen muuttamisen ansiosta, mutta sitten taas sen pelillisesti se tappelu ja tämmöiset ei ollut mitään täyttä rautaa. Mutta se liike omana kimmikkinä oli mahdottoman hyvä. Joo, se olisi ehdottomasti mun mielestä tarvinnut sitä niinku hyvää tappelumekaniikkaa myös sen liikemekaniikan kylkeä, siis voisi sanoa näin, että se oli nimenomaan aikoinaan iso yllärit, kuin hyvin se toimii ja kuin koukuttavaa se oli se gravitaation kanssa kikkailu, mutta sitten kun päästiin näihin tappelukohtauksiin, missä oli perus hyppynapin ja mättynapin vuorotelle hakkaamista, niin se vähän söi sitä peli-iloa. Harmi, ettei varmaan koskaan tulla näkemään Gravity Rush 3, missä tappelumekaniikka on sit saumattomasti tähän gravitaatioon yhdistetty. Niin, tai oltaisiin saatu viimeinkin selville, mikä siinä tarinassa oli se pääidea, sillä voi vittu, tässä Mario Loretkin jää kakkoseksi. Mua ei napannut se story hirveästi. Mä muistan, että siinä oli kissa ja se oli siinä, että ei muuta. Eipä me paljon muuta sitä tietäkään. No, hyvä sitten, ei jäänyt mitään paitsi. Kaksi peliä ja lisäri silleen, jokaisessa silleen, kissa. Mulla on himassa semmonen niin seinä täynnä post-it-lappuja ja nuppineuloja ja lankoja niitä välissä. Kissa. Kyllä. Miten tää, hei, mä en Vitalla koskaan tätä jostain syystä pelannut, mutta eikö siinä ollut tää niin kuin takapaneeli käytössä näissä gravitaatiokohtauksissa jollain lailla? Nytkö sitä aika hankalia, kun ei mullakaan koskaan tuolla sitä Vitalla pelata. Kuka omistaa Vitalla? Mulla on kyllä Gravity Rush Vitalla, mutta en mä sitä ikin loppuun mennyt, tai saatiko niinku 3 tuntia pidemmällä. Mutta mä muistan, että siinä oli jo joku, niinku, että siellä takapaneelin tyyli hoidettiin joku suht keskeinen joku liikkumisjuttu tai tälleen, joka oli... Ei ollut kovin kivaa, että koska ainakin PS4-versiossa niin se oli ihan retiklan ohjaamista vaan kohteeseen ja napin painallusta. Ja sitten oli vähän sama juttu. Siinä oli jotain gyrotemppuilua kanssa, niin kuin, että pysty niin kuin ihan laitetta liikuttamaan vaan silleen tähtää, mihin se potkaisee ja tolleen. Mutta...
Joo, okay. Sehän löytyy PlayStation-versiosta, tai siis oikeasta isoista versioista kanskin, että joo. Ohjaamissa niin, on se niin. X-axis. Kyllä. Vanha kunnon Gravity Rush. Ja kissa. Mm. Entä Dyna? Mä nyt vähän mietin silleen, että jos ottaisi jonkun ei, niin ei mitään Max Paynein bullet timea alkaisi tässä heittelee, vaan jonkun vähän erilaisen, niin Driver San Francisco uudisti aika paljonkin itse asiassa sarjaa siinä mielessä, että no, siinä nyt oli hetken taukoa muutenkin, mutta siinähän oli tää, niin kun, joka sitoutui pitkälti just siihen pelin juoneen, että tää Tanner oli se sarjan päähahmo oli niinku koomassa. Ja sitten niinku se tavallaan kävi läpi niitä tapahtumia silleen niinku, tai käytiin läpi just sen ollessa koomassa silleen, että se niinku pelimekaniikka, se peli toimi just silleen, että oli ihan normi ajelu, mutta sit sä pystyit niinku varppailemaan suoraan autosta toiseen. Koska se oli tavallaan niinku, se oli vähän, mä en ihan muista, että miten se niinku koko juttu siihen ratkaisi, että ei se nyt mitään yliluonnollista sinänsä ollut, mutta se oli jotenkin tälleen. Eikö se ollut silleen, että hän niinku yritti muistaa, mitä on joo, tapahtunut? Joo, se oli niinku tolleen, mutta kun mä muistelisin, että siinä vikoissa tehtävissä vähän niinku heräs, ja sit siinä silti oli se mekaniikka tai jotain. Et mä en ihan muista, no voin olla väärässäkin, mutta kuitenkin, että Se oli kuitenkin se sen pelin semmoinen, no, gimmikki, että tai nojattiin koko ajan siihen, että pystyy, jos on vaikka joku, niin kuin, sä jahtaat vaikka jotain pahista, ja sit yhtäkkiä ne pääseekin hirveän etumatkan, tai sä pystyt niin kuin hyppää korttelin toiselle puolelle ja ottaa jonkun auton sieltä vaan. Ja se oli tosi toimiva, ja niin kuin, yllättävänkin niin kuin, varmaan aika vaativa ollut silleen niin kuin tommonen mekaniikka tehdä noin 360 PS3 aikoihin, mutta silti pyöri ihan 60 FPS mun muistaakseni niin kuin koko peli. Että oliko se missä vaiheessa semmoista, että sä pystyt kuitenkin menemään ihan yhdellä kiesillä tehtävät läpi, että olisiko tämä niin kuin ollut vaan pelkkä tommonen apumekaniikka, vai oliko se niin kuin ihan semmoista, että koko ajan siihen kannustettiin sitä käyttämään tai piti käyttää? No, kyllä mä väittäisin, että siinä oli muutamiakin juonitehtäviä, missä sitä oli pakko, koska niin kuin, se nyt niin kuin, tavallaan sitoutui just siihen juoneen, mutta niissä online-puolella taas, mä jonkin verran pelailin niitä kilpa-ajoja, niin siinä oli mun mielestä silleen, että se oli enemmän tämmönen, niin kuin, että sun piti ladata tyyli joku mittari, ja sit sä pystyit ehkä käyttää sen niin kuin, tietyn matkan etäisyydellä, ettei se menisi siihen, että, niin kuin, että joku on vikana, sit se on se, no vittu, mä otan tuot ihan ekan niin kuin auton vaan silleen, että sitä piti jotenkin paljon hillitymmin käyttää siinä online-puolella, mutta hyvä mekaniikka kuitenkin, ja pitäisi pelata uudestaan. Toi olisi niin kuin semmoinen, mistä saisi tehdä joko jatkoa, tai sit vaikka HD-remasterin tai jotain, mutta kuitenkin kova peli. Okei, lisää Driveria kansalle. Driver 3 HD. Ai että, äkkiä eteenpäin. Toi, oma seuraava on vähän tämmönen laajempi ja monessakin pelissä esiintynyt. Tää oli aikoinaan muotia. Ja onneksi, tai tavallaan onneksi, tavallaan ei onneksi, koska se oli kuitenkin hyvin tehty niissä peleissä, missä tehtiin. Mutta kuitenkin tämmöinen niinku, sanity-hommaksi sitä sanottiin, että pelit niinku leikittelee pelaajan kustannuksella rikkomalla tämmöistä niinku neljättä seinää ja laittamalla ruutuun ihmekehotuksia, mitä nyt ei normaalisti siellä näkyisi ja jopa niinku pahimmillaan. No, niinku vaikka esimerkki peleissä just Eternal Darkness tai MGS2, missä peli kehottaa esimerkiksi sulkemaan konsolin ihan tämmöisesti kasuaalisti. MGS2:ssa jopa kaveri, hyvin kaveri, en siis minä, huom, en minä, joka olin silloin 15 vuotta tai jotain vastaavaa, en sulkenut tosiaan konsolia siinä lopussa, kun Colonel Campbell käski, mutta tiedän kuitenkin tapauksia, kun näin kävi ja sekö sitten harmitti. No miksi on se ihan sana sillä, että se sulki konsolinsa? Sano vai? Jossain kästissä se oli ja sitten no sit sitä voin sanoa, että mäkin suli. Mutta anyway, siis tää oli siihen aikaan niinku tosi kova muoti juttu, että tosi moni peli, just nämä kaksi mainittua ja
näin eteenpäin sitä teki. Ja ei siinä siis, jos se toimii, se on ihan kivaa ja kyllä sit niinku jälkikäteen on saanut hyviä nauroja ja näin. Ja tämmönen ylipäätään pelaajan hämmentäminen on tosi hauskaa aina silloin, kun se onnistuu, mutta ei sitä kyllä niinku hirveästi kaipaamaan jäänyt niistä ajoista, että nyt se oli niinku hetken hupia, mutta kaukaista sellaista. Olis teille tullut vastaan mitä samanlaisia missä muissa peleissä? Mulla tulee ekana mieleen just toi ensimmäinen Amnesia-peli, mutta mä en oo sitäkään läpäissyt kyllä, mutta siinähän oli vähän vastaava tämmönen, että aina jos se näki jotain, tai oli pimeällä alueella, tai just sattui näkeä sen mörön, niin sit huomasi, että siellä, eikö siinä ollut joku, että piti jotain itemiä vetästä se huivia sitten, että se menee alemmas se mittari ja tälleen, että muuten se on ihan paniikissa se tyyppi koko ajan, että joku joo, kyllä se jotenkin on rauhoittavia piti koko joo ajan ryystää siinä. Kyllä, kyllä. Mut tosiaan, sano vaan. No mulla tulisi vielä kuitenkin semmonen, että no ei ehkä niin pelaajan kanssa vittuileva, mutta sanitysysteemi kuitenkin Darkest Dungeonissa, joka vaihtelevalla menestyksellä. Se on tosi siisti systeemi, että joo, sulla voi tiimiläiset mennä seota ja yhtäkkiä alkaa semmoiseksi masokisteiksi tai paitsi meille se on kyllä normipäivää, että mitä ne tarkoittaa, että meillä on sanito huono. Mutta se on myöskin siitä huono systeemi näin tämmöisenä nyyppänä, että se kun menee tarpeeksi korkealle se sanity, niin ne sankarit vaan heittää suoraan henkensä. Ja pelissä, joka on hyvin grindipainotteinen ja vaatii sen, että nämä tuhlat aikaa yhdelle sankarille, niin se, että se vaan heittää henkensä kuin joku satan luuranko jotta sille viiniä, niin se alkaa vituuttamaan hyvin nopeasti. Okei. Okay. Mä en ole koskaan Darkest Dungeonia pelannut, mutta joo, siinä ei kuitenkaan siis pelaajalle mitenkään rikota neljättä seinää tai vastaavaa. Ei. Amen. Ei. Jos tuollaisesta neljännen seinän rikkomisesta, niin Batmanissähän sitä oli. Ai kun perkele, niin olikin jo. Scarecrow kohta tossa. Joo. Ne oli aika joo. Se oli kyllä, oliko se just Asylumis, missä on se, niin kuin, että pelataan tavallaan se pelin alku uudestaan. Että Batman joo on se, joka viedään sinne vankilaan. Ui vitsi, se oli kyllä, silloin se oli vielä hieno sarja. En ole tänäkään päivän koskenut Arkham Knightiin. Ei oikein. Ei kannatakaan, se on tosi hyvä peli. Joo. No, anyways, mennään sitten viimeisiin kokelaisiin. Mitäs meitä löytyy? No, mäkin otin tämmöisen vähän laajemman aiheen, eli tämmöiset Zero-G-räiskinnät. Näistä varmaan kaikista niin kuuluisin ja paras esimerkki olisi tämmöinen legendaarinen pelisarja kuin Descent. Tietäkö täällä ihmiset siitä? Kyllä. Kyllä, mutta en ole pelannut. Joo, eli Descenttihän tietti just siitä, että miten ikinä nämä ohjaisikkaan alusta, nämä pystyit lentelemään siinä. Kaikki pitsit ja rollit ja kääntymiset onnistuu ihan minne suuntaan vaan, niin siinä paikoillaan. Ja se sitten heijastuu esimerkiksi hyvin tähän kenttäsuunnitteluun, jossa pystyy piilottamaan paljon paremmin kuin vaan 2D-tasolla. Ja vihollisia pystyy laittamaan paljon eri lailla, että ammutaan yllätä allalta sivulta. Se vaatii pelaajaltakin paljon enemmän keskittymistä ja se Eikö näiden nimi ollut aikoinaan tunneliräiskintä tai joku vastaava? Jaa, ainakin muista, että Superpower-lehti just tätä Forsakenia aikoinaan kutsui tunneliräiskinnäksi. Ja ainakin ihan pätevä nimi silleen, koska niissähän mentiin aina tämmöisissä suljetuissa tiloissa. Joo, kyllä se kuulostaa ihan oikealta. Mä en ole vaan ikinä tätä näin kuullut tästä semmoista termiä käyttänyt, mutta en ihmettelisi vaikka olisikin tätä näin ollut. Sillä nämähän ei mikään nyt taaskaan iso tämmönen kimikki ole, että tätä monet pelit käyttäis. Ei, mutta siihen aikaan tuli tosi paljon pelejä. Eikö Descenttiä tullut 2 kappaletta silloin ysärin lopulla? Tuli 3. Okei. Ja Forsakenit siihen perään. Ja olisiko ollut Tunnel B1-niminen peli vielä päälle, niin kyllä siinä oli joo melkoista muotia. Ja en kyllä ihmettelekään yhtään, sillä mahdottoman hauskojahan nuo oli kaikilta tekniikoiltaan siellä pelata niinku Doomia tai muita se ajan räiskintejä, mutta pystyt liikkumaan minne vain. Joo, ja se oli myös tämä niin kuin 3D
pelaamisen just näitä breikkausaikoja, että nyt pystyy vihdoin viimein käyttämään kaikkia ilmansuuntia ihan kirjaimellisesti hyödykseen. Ja silloin oli mun mielestä tosi niinku tommosia PC-orientoituneita pelejä, että konsoleillakin nämä oli joo, mutta PC:n tehomyllähän ne parhaiten pyöri, ja siitä sitten jäi mieleen, että nämä on vaan tällaista PC-elitistien nisheilyä taas, mutta sitten kun just niinku Forsaken niin pelasi ensimmäistä kertaa, niin kyllä se hauskaa hupia oli. Joo, kyllä. Ja tätä näin. Tämähän ei kuitenkaan ole ihan täysin kuollut vielä tämä tyyli, että esimerkiksi Strike Vector-niminen peli yhdisteli tämmöistä hävittäjä ja sitten tätä tämmöistä tunnelimaista movement-tekniikkaa, mutta että se ei kyllä ne mikään maailman paras peli ollut. Ja sitten ymmärtääkseni nämä on semmoinen peli kuin Overload, alkuperäisen joo, kyllä. Niin semmoinen peli löytyy, ja ymmärtääkseni sen on tehnyt Descentissä, alkuperäisesti Descentiä työskennelle henkilöt, että en ole vielä tätä näin ostanut, mutta on katsellut sitä kauan aikaa ja miettinyt, että pitäisikö kokeilla, ja kaikki ainakin positiivisia arvosteluja näkyy Steamissä oleva aivan tarpeeksi, niin ehkä jostain salesta tuon sitten nappaisi. Overload. Joo. Mulle tulee mieleen vaan Overboard, se merirosvopeli pleikkari ykkösellä, mutta ehkä puhutaan eri asiasta. Mutta tosiaan, tunneliräiskinnät, se on, oli aikoinaan hyvää kimmikkeä. Nyt sitten varmaan kun tuo Forsakenin uusi julkaisu saatiin ilmoille, niin tulee uudelleen muotiin. Ja jatkossa kaikki pelit, siis Battle Royale-pelit menee ihan täysin pois muodista ja tunneliräiskinnät tulee takas muotiin. Yes. Dyna, viimeinen. Joo, tuli tosiaan valmistauduttua näin hyvin tähän, että en ole ihan varma, että minkä tähän nyt ottais, mutta kyllä mun, jotta ei nyt ihan mennä jokin Oddworld-linjalle taas, kai siellä nyt jotain gimmikkejä olisi, mutta otetaan nyt tämmönen vaikka, minkä viime vuonna ilmestyi ja pelasinkin, niin Gorogoa-niminen putzle-peli, hyvinkin kehuttu, lyhyt kuin mikä, mutta erittäin mielenkiintoinen tapaus, eli tämähän oli tämä... Onko se, missä Mortal Kombatin loppubossi on niin kuin Intiassa reiveissä? Kyllä, nimenomaan yes. Se, mutta siis tämä oli tämä, missä on niin kuin, käsin piirretty taidetta silleen neljällä ruudulla aina, ja niitä pitää, no itse asiassa pikkasen sen, mistä tuossa kuulumisosiossa puhuin, se Framed Collection, niin hieman sen tyyli, että pitää vaihella niiden ruutujen sijaintia ja sitten tapahtuu niin kuin vaikka, että joku oksalta tippuu joku omena, kun se siirtää eri kohtaa, ja sitten se omena kulho on niin kuin jossain eri paikassa, mutta sitten kun sen siirtääkin niin kuin siihen ylös, niin sitten se onkin yhtäkkiä joku rakennuksen päällä, tai silleen, että siinä leikitellään perspektiiviä tosi paljon, ja en mä oon nähnyt mitään samanlaista sinänsä niin kuin tolla skaalalla tehtynä, että se on jo niinku semmoinen vajaa 2 tunnin peli, niinku et voi sanoa enemmän semmoinen niinku just tämmönen niinku hieno kokemus just, mutta on se kuitenkin niinku tosi toimiva tommonen mekaniikka, dikkasin. Ei varmana tulla näkemään samanlaista ainakaan yhtä laadukasta moneen vuoteen, koska ton tekemisessä meni joku, mitä se sanoi se äijä, joku 7 vuotta tai jotain niinku, että, mutta erittäin siisti ja kannattaa ostaa kyllä, jos sen, etenkin mobiililla, kun se on ihan vaan kuin 2 euroa tyyliin, mutta siis ylipäätäänkin on se sen, mitä nyt julkaisussa se oli, 12-13 euroa, niin kyllä se on sen arvoinen mun mielestä ihan laadullisesti. Joo, mä tsekkaan vähän siellä tuolle tabletille, olisin kovasti halunnut sen ostaa, mutta sitten kuulin jostain, että tablettiversiot vähän niin kuin nykii ja pätkii sen verran kovasti, että en sitten jaksanut paneutua asiaa. Ei se ole semmoinen peli, missä olisi todellakaan merkitystä jollain FPS tai mitään. Että se on just vaan niin kuin, että pitää silleen, tai se on hyvin niin kuin... Hei, kato. Mä oon kuitenkin Digital Foundryn suurkuluttaja, niin mulla FPS totta. On kaikki kaikessa. Kyllä. Tähän tarvitaan Xbox One X ainakin. Ainakin, joo. Mut se joo. Okei. Mun kolmas on vähän tohon Boktain meininkeihin palaava, tämmönen niinku peli software hardwareen sidoksissa oleva mekaniikka, ja jälleen kerran käsikonsoli puolelle mennään, elikkä Kirby, kuten kaikki varmaan tietää, on seikkailu ja töhöily monen moisissa erilaisissa
jopa kokeiluissa, voisi sanoa. Ja Game Boy Colorille aikoinaan julkaistiin Kirby Tilt and Tumble-niminen peli. Ja siinä oli vähän niin kuin sama homma kuin Boktaissakin, että pelikasetissa itsessään oli tämmöinen liikkeen tunnistusmoduuli, joka sitten mahdollisti sen, että Kirbyä, joka oli tässä pelissä pallomuodossa, pystyi liikuttelemaan kallistelemalla tätä Game Boy-konsolia, jossa tämä peli sitten oli totta kai kiinni. Ja siitä sitten saatiin irti vaikka minkälaista hupia ja hauskuutta. No ehkä ei hauskuutta kuitenkaan, koska se ei hirveän hyvin toiminut, mutta idea oli tosi vallankumouksellinen aikoinaan. Ja no, ei sitä nyt niin kuin Kirbyn gimmickiksi voi sanoa, koska Kirbyn gimmick on ollut sen jälkeen satoja erilaisia muitakin, mutta joskus vielä toivoisin, että tulisi vastaavanlaista kirbyilyä, vaikka niin kuin pienemmässä latausmuodossa tai vastaavaa, koska nykyään on näissä konsoleissa omat gyro-ominaisuudet sen verran hyviä, että tämmöinen voisi tänä päivänä toimiakin. Dynallekaan tämä ei ollut tuttu, vaikka mies on kirby-tatuoinnin pakaransa laittanut aikana. Joo, ja DDD tuolla jossain muualla, mutta no, ei se, ei noi spin-offit niinku niissä Kirby-viikollakin käytiin hieman läpi, niin ei ne ikinä oo, etenkään noin alkupään, niin ei oo oikein ollut mitään motia silleen tutustuakaan niihin, mutta on toi jo mielenkiintoisimmasta päästä kuitenkin, jos spin-off-linjalle lähetään, että ne viimeisimmät nyt ei oo, ei oo mitään hehkeintä ollut, niinku esim. Se Battle Royale. Vittu, alkoi pubkia vaan matkimaan. Ei. Tässä kohtaa olisi taas sama kysymys, mitä Bogdanin tapauksessakin, että jos joku on pelannut tätä peliä emulla, niin miten tämä toimii? On se silleen, että koko, niin kuin, koko PC käteen jää pyörittelemään sitä vai miten ne, homma toimii? Eikö Game Crumbs-tyypit vai ketkä just pelannut, niin eikö ne yleensä pelaa emulla, jos ne pelaa tämmöistä vanhempaa? Vai onko se ollut ihan legittiä? Sitä mä en tiedä. Eikö Game Crops ollut enemmänkin tämän Kirby, tämän minigolf-kirbyn? Eikö aivan, se oli jo suurkuluttajia. Totta. Et Tilt and Tumble mä en ole nähnyt niinku pelattavan tyyliin missään, just johtuen siitä, että se on erittäin vaikea varmaan myös emuloida, kun pitää heilutella konsoleja niinku heinämies. Mm-hmm. Mutta tosiaan, jos se löytyy, niin kansi koittaa. Mä en tiedä toimista Game Boy Advancella ollenkaan, että Ose olisi varmaan tähän kohtaan paras vastaamaan, mutta erittäin hauska kokeilu silloin 2000-luvulla, tai 2000-luvun alussa, kun ilmestyi, niin saa nähdä, päästäänkö koskaan enää heiluttelemaan kirpyä tämmöisellä gyro-ohjauksella. Eiköhän, koska hahmo nyt kuitenkin taipuu ties mihin. Onko tätä slangia? Heilutin kirpyä. Se on tätä niinku... Turtuslangia. Mä ymmärsin sen nyt vasta vitsi. Kamalaa. Toivottavasti äiti ei kuuntele. Mutta anyways, tai nyt siis kuuntelee, se on meidän ainoa kuulija. Niin, totta. Anyways, tässä oli meidän top 3 gimmikit hyvässä mielessä, mitä on jäänyt mieleen. Mutta nyt sitten sana on vapaa. Jos joku haluaa avata kunnolla, niin voi heittää niitä paskimpia gimmikkejä myös ilmoille. Ei ole mitään listauksia tekemään, mutta tämmöisiä muutamia, mitä on jäänyt erittäin huonolla tavalla mieleen. Go! No, mun mielestä tässä voisi sillä ehkä vähän yleisemmin jopa käydä läpi niinku tommosia ihan surkeita trendejä jopa. Voisi mennä siihenkin, että sitten lähdetään niinku jostain, just tuli ainakin itselle semmonen, mikä on aina ärsyttänyt, mitä vähän tossa sivu sittenkin jo, noi DS:n Zeldat, niin ne nyt ei ollut ainoat, jotka tähän syyllisty, mutta ylipäätään DS-peleissä aina kun piti vittu puhaltaa siihen mikrofoniin. Mun mielestä se oli niinku maailman typerin asia silleen, etenkin jos on jossain vähänkään niinku julkisella paikalla tai tällä, että mä en ole ikin tykännyt siitä. Mä pelasin Spirit Tracksin läpi mä lensin silloin Suomesta Balille. Se oli Abateralla 11 tuntia se lento vaihtoinen päivinen, ja mä istuin kahden tyypin välissä koneessa. Ja pelasin Spirit Tracksia ja vittu puhaltelin siihen mikkiin ja sain selitellä silleen, että mikä tässä on homman nimi. Jeesus. Mut joo, ite en oo siitikin digannu. Et erikseen sitten noi kaikki, voi vaikka Styluksella ottaa jotain muistiinpanoja tolleen. Ne on ihan tervetulleita aina ollut, mutta just tommoset hardware alkaa niinku vittu jotain suikkaria antaa sille, niin ei kyllä, ei kiitos. Mutta sit jos niinku joku ihan peli, niin viimeisimpiin, mitä kästiskin tuli vähän puhuttuun viime vuoden puolella, pelasin tämän Never Dead, joka nyt ei muutenkaan niin kuin laadullaan loista,
360 ja PS3lla tää tämmönen vähän hack and slash mäinen peli, niin sen tää pääjuttuhan on pääjuttu, tajusitteko, koska siinä niinku raajat irtoo koko ajan, ja sitten aina jos vihollinen heittää sut niinku, saa vaikka sut kädet heitettyä helvettiin, niin sä et periaatteessa pysty tekemään mitään muuta, tai niinku et pysty hyökkäämään ennen kuin sä rollaat niiden käsien luo silleen, ja sit se ottaa ne itsestään niinku kehonsa kiinni, tää hahmo, päähahmo, niin se oli, siinä oli niinku mun mielestä potentiaali, siinä ylipäätään siinä pelissä, jos se olisi vaan paljon hiotumpi, just silleen niinku loppuun viedympi, tai silleen ajateltu kunnon loppu, niin siinä olisi potentiaali olla ihan ok peli, mutta, ja tavallaan se on ihan siisti mekaniikka, eikä tuommoista ole hirveästi nähty peleissä, mutta se niinku alkoi lähinnä ärsyttää jo siinä alkumetreillä silleen, koska mä niinku huomasin just silleen, tai kun mä pelasin hardia sen, ja sitten mä katsoin myöhemmin vähän, että millaista se normaalil on, niin se on vaikeusasteesta riippumatta tuntuu vähän, että joka helvetin perusvihollinen yleensä vetäsee sut sen yhden raajan ainakin irti, joka hankaloittaa sit sitä semmoista yleistä väistelemistä ja ampumista paljon siinä, että olisi voinut olla ihan siisti peli ja siisti pelimekaniikka, mutta tommonen paskan gimmikin maku siitä lähinnä jäi tota sitten suuhun. Okei, okay. Entäs Serkerin häpeälista? Joo, tästä tulee niin controversial opinion nytten, että mä veikkaan, wow, että kohtaa tulee olemaan talikku persessä, mutta tykkäskö kukaan tosissaan Metal Gear Solid 2 pressure sensitivity, siis näppäimistä? Mun täytyy myöntää, että mä en yhdessäkään PS2-pelissä niinku havainnollistanut näitä pressure sensitivity näppäimiä. Että oliko ne oikeasti analogisia nappuloja vai ei? Joo, siis en mäkään tiedä yhtään muuta peliä kuin tämä MGS2, jossa niitä käytettiin ja missä kohtaa ja miten? Niin, no, sepä siinä just, jos sinä haluat ottaa vihollisen chokeholdin, niin sun pitää painaa kevyesti sitä lyöntinäppäintä niiden takana. Ja no totta kaihan sitten siinä kävi niin, että Raiden potkaisee vaan vastustajan jalkaa ja sitten tulee iso hälytys ja sitten lähtee meininki ja voi jes, kiitos Kojima tästä hienosta ideasta, että ei. Ja sitten toki nää pystyt käyttämään niitä pressure-sensitiivisiä näppäimiä tähtäämiseen first personissa. Eli toisaalta nää vaan ammuit räiskit menemään, kun nää yritit saada sitä siihen tähtäysmuotoon. Mä en tiedä tosissaankaan mitä vittua se ukko on taas. Itse asiassa tuli jälkipäisen mä muistan jollain tavalla. Mut silti niinku I call bullshit, koska mulla ei koskaan ollut mitään. Edes niinku peli mun mielestä niin ei edes ohjeista mitenkään, että paina kevyesti nappulaa tai mitään muutakaan vastaavaa. Et kyllä se on kyllä se jossain manuaalissa lukee, siinä, että manuaalissa, me ollaan miehiä, me luota mitään ohjeita. Naisille niin, homoille nämä. Näinpä, mutta mä että korjaan siis naisoletetuilla ja ei-heteroilla nämä. Että siinä taas nähdään tätä, kun Kojima on vetänyt kunnolla sitä kokaiinia, niin no se tietää. Death Strandingikin on varmaan uko LSD-seikkailut Hollywood-miesten kanssa, että siitä saatu idea. Kyllä, kyllä. Oliko mitään muita hirvityksiä vielä? No, ei ainakaan tässä nyt tällä hetkellä tule semmoista pelikohtaista mieleen. Mutta en, mitä niin kuin isompaa, mitä voisi jättää vastaudessa tekemättä? No, en nyt tiedä, voisiko sanoa, että tämä kannattaa jättää vastaudessa tekemättä, mutta enemmän taas niin kuin plus miinus nolla näin meikäläisen mielestä, niin ADS. Eli siis tämä modeemi, rajaton netti ADSL. Joo, tämä aivan se. Ei vaan se, että tähdetään FPS-pelissä aseilla sieltä Iron Sightista ja räiskitään sitä kautta. Mikä no, tätä näin. Tämä nyt menee ehkä taas tämmöiseksi ränttäämiseksi, mutta jos muistellaan näitä vanhoja hyviä räiskintöjä, joissa kaikki kiis 500 siellä ja ammuskelivat vaan, koska aseet oli tarkkoja. Nämä pystyt ampumaan niillä siihen kohtaan, mihin sulla se piste siinä ruussa näytti. Niin liike oli soljuvaa, ihmiset juoksentelee ympäri ämpäri, siellä ammuskellaan ihan hupia hauskuutta.
Ja sitten kun tämä ADS yleistyi, niin kamppailut menee taas siihen, että ihmiset juoksee täysiä. Vihollinen näkyy, kaikki seis, tähtäys, ammut, kuoli, ja sitten taas juosta. Tämä heti hiastaa pelin tätä näin liiketoimintaa hyvinkin paljon. Esimerkiksi tämmöisissä nopeissa räiskinneissä, niin kuin Call of Duty nyt oli olevinaan niin nopea. Mutta tietysti... Eikös nimenomaan MV2 on tämmöinen exploitti, että jotkut kovimmat snipu-aseethan, niin se pystyi vähän niin kuin bugittamaan sitä aidonsa tähtämistä, että näpäytti vaan sitä kerran. Ja... Ei vaan se oli, jos viittaa tähän yleisimpään, että pystyi lataa aseen jotenkin tosi helposti. Aa, joo. Tähtäisi ja nopea vaihtonappi tai jotain, mitä siinä oli. Niin, niin. Mutta joo, mun mielestä toi on niinku pelikohtainen juttu vähän silleen, että joo, joihinkin toi ei sovi ollenkaan. Ja sit jossain, etenkin jos se on semmonen hidastemposempi ja tälleen, niin ei mua haittaa ollenkaan, että niinku, vähän niinku hieman realistisemmin tai tälleen pitää sitten vähän kans tähdätä kunnolla ja näin poispäin. Mutta kyllä se joo, jos on niinku, puhutaan oikeasta nopeatemposesta pelistä, niin kyllä se on parempi tavallaan, että koko ajan tietää, mihin tähtää, ei tarvi erikseen mitään hidastaa kävelyä ja näin poispäin. Joo, mäkin olin just tulemassa siihen, että ymmärrän sen niin kuin semmoisessa hittaimmassa ja realistisimmassa pelissä, mutta esimerkiksi Titanfall 2 pelissä se ei mun mielestä kuulunut siihen paljon yhtään, että siinä se tähtäminen vaan hiasti niin kauheasti sitä muuten mahdottoman hyvää ja nopeaa toimintaa. Ja vau, sitten sun pitää pysähtyä ja tähätä, että nää osut jollain assault-riflillä yhtään minnekään. Onneksi siinä kuitenkin oli sitten SMG:t, jotka toimi niinku laserpistoolit, että nää vaan kilometrin päästä paukatit vastustajaa päähän, vaikka piti tätä näin näppäitä pohjassa, että se sitten taas oli oma ongelmansa, mutta että auttoi pikkusen siihen nopeuteen siinäkin pelissä. Mä uskon näissä asioissa vain, jos on tootsia, että näin se vaan menee. Mä olisin voinut itse mulla... sanoa yhden semmoisen ehkä vähän enemmän mielenkiintoisen kuin suoraan paskan, mutta Pleikka ykkösellä oli tää Jumping Flash-niminen tasoloikka, ja sehän oli niinku suoraan first person kuvakulmassa, ja mä joku päivä, joku vuosi sitten ostin sen PS Toresta, Vitalla pelailin, ja se oli kyllä niinku aika maailman niinku hämmentävin pelikokemus se muutama minuutti, mitä mä sitä kokeilin, mut se on aika... Siis se, se on niin. Mirror's Edge ennen kuin Mirror's Edge ilmestyi. Ei ole. Et voi kiistääkään. Come on. Mut siis hyvin joo, aikainen Mirror's Edge. Kyllä, mut siis hyvin mielenkiintoinen joo valinta laittaa tasoloikka first personiin tolleen, etenkin kun se on paljon niinku oikeastaan aika semmoinen perinteinen tasoloikka jopa, niin se, mun mielestä se kuvakulma oli vaan hyvin niin kuin hämmentävä, tuli melkein huono olo siinä, mutta olisi jännä nähdä niin kuin nykypäivän semmoinen VR Jumping Flash. Siinähän jos, olisi idea. Jos PSVRlle tulee Exclua Jumping Flash, mä en muista, oliko Jumping Flash ihan PS Exclua vai tuliko se Saturnille? Kyllä se mun mielestä on Sony Japan meininkiä tyyliin. Okei, no siis siinä tapauksessa, jos PSVR tulee Jumping Flash-peli, niin sit lupaan harkita ostamista. Koska sehän saa... Pitää sporttaa vanhoja hahmoja. Sehän saa Japanin puolella ainakin vielä jotain jatkoa, eikö se ollut ihan Black 2? Kaksi jatko-osaa. Mun mielestä se kolmas taisi olla Japan Only, ja kakkonen tuli tännekin vielä. Kyllä. Mulla ei silleen niin mitään pelikohtaisia tommosia oksetuksia tullut tälleen äkkiseltään, mistä pystyisi pahemmin ränttäilemään. Totta kai niitä on olemassa jo paljon, mutta niitä nyt on 100 kertaa jo puitu eri medioissa, mutta tota noin, ihan tämmöisestä isosta kuvasta, niin aikoinaan tämä Sonin 3D-televisioiden ja lasien piilomainonta kautta markkinointi oli ihan vitun raskas tavaraa. Mä taisin kokeilla elämässäni 2 kertaa 3D-lasien kanssa pelaamista näillä Sonin 3D-tuetuilla peleillä. Ja melkoista on paskaa se oli kaiken puoli. Et ei se niinku, ei se tuonut mulle mitään uutta, se toimi tosi huonosti. Ja jos päästään 3D-stä puhumaan enemmän vielä, niin 3DS-konsoli silloin ensi askelillaan oli vähän samaa kamaa, että ei se nyt oikein niinku lähtenyt rullaamaan sitten, mitä Nintendo varmaan olisi halunnut. Et toki niinku toki vehkeltä löytyy semmosia hyviä 3D-efektiä käyttäviä pelejä, mut
se, että niitä pelejä on niinku tyyli alle 5 tai saatat alle 10, niin se on aika pikkuinen saldo siinä kohtaa, jos sun laitteen nimi on 3DS ja se gimmick on se 3D, niin menee ja tiedä sitten siitä. Mutta eipä nyt silleen niinku muita isompia tommosia valituksen aiheita oo. Ja tämän takia voidaan pistää varmaan tämän meidän top 3 osio purkkiin tältä kertaa. Kiitos ehdottajalle ja tossa noin muutaman viikon päästä sitten uutta top 3 osioa ja laitellaan taas sinne Twitteriin kyselyä silloin ajankohtana, että mikä olisi kiva aihe, niin käydään vastailemassa ja ehdottelemassa. Me mennään tästä näin tuonne kysymysosioon pienen musiikkikappaleen kautta ja nähdään pian. Ja näin ollaan päästy jakson viimeiselle suoralle ja meidänkin Ropecon päivä alkaa olemaan pulkassa. Vielä olisi toki täällä Ropeconissa ohjelmassa luentoaiheesta lonkeroporno. Miksi ei tätä huomioida Oscar-gaalassa? Varmasti mielenkiintoinen luento luvassa. Mutta ennen kuin me mennään sinne, niin vedetään läpi tämä viikon kysymysosio. Ja viime viikolla tosiaan kyseltiin sellaista asiaa, että mikä on ärsyttävin vihollinen videopeleissä. Vastauksessa tuli semmoinen ihan ok määrä, kiitti kaikille niistä. Ja lähdetään vaikka tuota saitin puolelta pelaajapodcast.fi purkamaan näitä vastauksia. Ja siitä vaikka Dyna voi lukea ensimmäisen. Joo, Kaneli Taneli vastannut, että vastaus on helppo. Zelda-sarjasta tutut like-likeit. Vaikka se like-liket, on piinanneet hermoja konsolisukupolvesta toiseen. Breath of the Wildissa ei näitä perkeleitä onneksi näkynyt, joten ehkä Nintendo on vihdoin ymmärtänyt pistää nämä ärsyttävyydet kortistoon. Vittumaisia ovat kyllä. Mikä, sen myönnän. Mitä se niinku tekee? Se imaisee sut sisuksiinsa, tai siis imaisee 3D-peleissä, ja sitten jos dallaat siihen polulle 2D-peleissä, niin sitten joudut sen sisuksiin ja se syö sun kilven ja muitakin esineitä. Kilven yleensä. Niin, hyvinkin paskamainen temppu. Aivan niin, on tämä vorehirviö. Niin. Tavallaanhan Breath of the Wildissa se olisi vähän hyödytön, koska siinä kuitenkin ei kilvillä ole niin paljon merkitystä, mutta tässä vanhemmissa, missä kilpiä on vaan se 3, niin se on aika persestä, kun viimeisen kilven se syö ja sitten se pitää hommata jostain uudestaan. Niin. Hyhyh. Luehan Sergera seuraava. Joo. RKO sanoi. Medusat vanhan koulukunnan Castlevanioissa on kyllä kaikessa epäloogisuudessaan aivan kamalia. Ja siinä on kyllä ihan oikeassa, että ei, miten voi olla niin helppo patterni jollain monsterilla ja silti se tuntuu niin perseestä. Onko niillä patternia ollenkaan? Siitä no, kysymys onkin. Eikö ne silleen liiku ylös alas? Niin, mutta yleensä ne ilmestyy niin täysin randomista kohtaa no, ruutua. Sepä siinä just. Parani Pekugram vastaa Ocarina of Timein Navi, jota ei saa hiilaisiksi millään. Ja hän sanoo aina, hei, kuuntele Link. No joku pitää Navia kyllä vihollisenakin, mutta itse pidän tätä hienoa keijua apurina. Vaikka vähän ärsyttävää. Seuraava. Sitten on Geralt Rivieralta lyhkäisesti vastannut EA.
On kyllä. Kyllä firma. Vihollisista vittumaisen. Sitten seuraavaa vaan. Joo, Perse Arska on kertonut meille, että en ole saanut valita vain yhteen, joten tein listan. EA, Fortnite, Ropehuorot ja Tsievohomot, Tootsi, Bethesda, Nintendo Funny Armeija, nyt NK kävi vähän huonosti sulle, Grafiikkahuorot ja GTA Onlinein vakiopelaajat. No, siinä kaikki, ne kaikki täsmää, kaikki täsmää muhun. Kyllä. Tootsi, jopa Tootsi. Siinä on nyt ne ärsyttävimmät. Toivottavasti kaikki nuo häviää kuin shotti oseen kurkkuun arki-iltana. Siisti homma. Vaihu täällä vastaa. Zeldojen Wallmasterit tuottavat ikävää hikoilua siitäkin huolimatta, että niitä vastaan osaa menetellä. Tämäkin on kyllä yksi saatanallinen perkele, tämä Wallmaster, että huhhuh. Ja tääkin itse asiassa yhtä lailla Likeliken kanssa on semmoinen viholainen, että ei ole aina tässä uusimmassa Breath of the Wildissa näköpiirissä, vaan vanhoissa peleissä on riesana enemmänkin. Mutta, mennään tästä näin hienolla loikkauksella tuonne Discordin puolelle, jossa meillä viikon kysymystäbissä löytyy seuraavanlaisia vastauksia. Dyna. Joo, Mr. Catfish sanonut täällä, että Alice Madness Returnsin ruinit. Ne ei juurikaan haastavia ole, mutta niitä tulee koko pelin alussa alusta loppuun, ja niiden design on uskomattoman tylsä. Ne tappavat pelaajan lähinnä tylsyydellä. Mä en ole varma, mikä niinku... Mä oon ite tota Madness Returnsia pelannut silleen... Siis sehän on käsittämättömän pitkä peli ensinnäkin. Mut mä oon pelannut niinku yllättävän pitkä silleen genren edustajaksi silleen. Mutta mä oon pelannut joku 6 tuntia varmaan sitä. Ja siinä kyllä oikeesti tuli koko ajan sellaista aivan helvetin puuduttavaa tappelua. Ne oli just tyyliin varmaan niitä korttityyppejä. Just semmosia... No, just se Liisa ihme maasta niitä kortteja. Okei. Mielenkiintoinen. Serkkeli, seuraava. Joo, HK Routa sanoo, että tarvitseeko sanoa muuta? Ja sitten ei sano yhtään mitään muuta, mutta on laittanut kuvan Defias Pillager -vihollisesta World of Warcraft-pelistä. Ei sano yhtään mitään, joten jos jollain on lisätietoa aiheesta, niin kertokoot. No, en oo mäkään kyllä pelannut kovin paljon WoWia, mutta mitä on lukenut netistä, niin ymmärtääkseni nuo on jotakin maagikkoja, jotka hyökkää kaukaa. Ne on ensinnäkin jollain low level -alueella, ne hyökkää kaukaa ja ne tappaa uskomattoman nopeaa sekä ne saa kavereita myöskin siitä heti ympäriltä. Ne, se on vaan aluottelijalle pelaajalle hyvin perseestä. Mikäli jos mä nyt oikein muista, että voin puhua paskaakin, että sitten voitte lähettää mulle viestiä, että nyt puhut paskaa. Tai sitten ne on vaan vovipelaimia sitä tyhmiä vihoisia, kun ne saa kavereita. Pethei88 täällä vastaa. Pelasin kerran Worms Armageddonia ja laitoin vastustajatiimin vaikeusalueen helpoimmalle. Se oli ehkä yksi stressaavimmista matseista, koska nämä madot tappoivat tovereitaan vain saadakseen sinun madot hengiltä. Hirveää tuommoista uhrausmekanismia. Aika outoa. Seuraava. Luulis, että niinku vaikeimmalla ne niinku sortuisi vasta silleen tappamaan omia, että ne pääsis suhun käsiksi. Eikö helpommalla niiden pitäisi olla niin hönöjä, ne vaan heittelee? Tai no niin, en mä tiedä. Mikä tosta tekee niin ärsyttävän silloin? Älä koskaan aliarvio matoi. No, totta. Chale sanonut, että uuden Brain Mimikit. Yi kamala. Eli nää. Pitääkö... Otukset, jotka muuntautuu ties miksikä esineeksi siellä avaruusaluksella. Niin siis nämä otukset, mitä ei ole jaksettu koodata ollenkaan ulkonäköskiniä, vaan jätetty semmoinen grafiikkabugi siihen ruudulle pyörimään. Aivan. Toimii, ei siinä mitään. Sitten viimeinen vastaus. Joo. Kerker. Tinglemies. Bullet sponget missä tahansa pelissä. Ja siinä on kyllä nyt päästy asia ytimeen. Mikä ei vituta niin paljon kuin kunnos bullet. Bullet sponge. Bullet sponge. Onko Super Mario Bros. 3 Bowser bullet sponge? Sehän kuitenkin ottaa ihan hulluna tulipallon lämää, jos sen
haluaa tulipalolla tappaa. Jaa, nyt pistit hankalat. Tähän pitää saada ehkä enemmän kuulijoita vastaus. Joo, tai sitten tehdään kokonainen yksi jakso tämän aiheen tiimoille. Uusi puoli tuntia, ei teema viikko, että tehdään tämän aiheen tiimoille. Siellä sitten 7 jaksoa täynnä Super Mario Bros. 3 loppupomo asiaa. Mites meidän vastaukset? Ollaanko me pelattu yhteen pelejä, missä on vihollisia, vai onks vaan Puyo Puyo Tetris ollut päällä? Mä itse pelaan vaan kävelysimoinen. No ei, niin mutta siis onhan tohon niinku... Onhan tohon nyt niinku miljoona eri vastausta silleen, alkoi just miettiä, että mikä kaikki on niinku oikeasti ollut sellaisia hirveä... Aina vaan vituttaa peleissä, ja olihan noit kaikki nyt tuli just Dark Soulsista moniin mieleen, ja kaikki viholliset, mitkä laittaa joku vitun myrkyn suhu, ja kaikki Runescapen muinaisjäänteitä ja tälleen, mutta se, joka niinku ekan, tai niinku just semmoinen pohjimmainen, joka on vituttanut ihan lapsesta lähtien, on Kirby-peleistä tämä, ei suinkaan tämä piikkipallo Gordo, vaan Scarfy-niminen paskiainen. Mä en tiedä, nimi ei ehkä sano mitään, mutta siis se on tämä puna-oranssi, vähän vaihtelee pelien mukaan, mutta siis tämä tämmöinen tosi söpön näköinen leijuva pallo, mikä aina hymyilee ja sillä on tämmöiset vähän niinku piikikkäät korvat. Mutta aina kun sitä koittaa niinku imasta suihinsa, niin se muuttaa muotoa aina siihen semmoiseksi helvetin ilkeän näköiseksi versioksi itsestään ja sillä on semmoinen yksi silmä enää ja sillä on sellaiset puruhampaat. Ja sitä ei pysty imasemaan ollenkaan. Ja mä meen aina halpaa siinä niinku, Superstar Ultraskin ja tälleen niinku, tuhansia kertoja vaan silleen ollut silleen, no niin, tuus nyt tänne. Ja sit se huomaa, niinku, että se niinku, vaan melkein tappaa sut siihen. Et ne on niinku, ehkä niinku, pelimaailman ärsyttävin olento. Ja ei, niinku, älkää antako se söpön ekan muodon hämätä. Se on niinku, niin vittumainen äijä. Okei. Okay. Mitäs Serkkerillä sitten painajas, fuelit. No siis, just se, kuten Dyna tuossa sanoi, että näitä kaikennäköisiä vittumaisia vihollisia riittää pelimaailmassa, miten tämä voi olla mahdollista. Mutta kun Etria Odyssey-sarjasta oli just se puhe, niin sieltähän tuli mieleen sitten tämmönen hyvin alkupuolella peliä ja loppupuolellakin peliä, että tämä ilmestyy semmoinen kukka, joka pystyy nukuttamaan sun koko partin. Mm-hmm. Tämä ei muuten vituttas, mutta että mikäli jos niitä tulee monta kappaletta, niin totta kai yksi nukuttaa teidät kaikki, yksi läppäsee AOE-hyökkäyksiä, joka sattuu kaikkiin, ja sitten se kolmas nukuttaa taas. Siinä ei tapahdu taas mitään, ja se pyörii ja pyörii, kunnes kaikki sun hahmot on kuollut. Ja se peli on niin hauska, että jos näet oo tajunnut lähteä ajoissa pois niin kuin sieltä labyrintistä tai tallentanut meininkiä, sä menetät kaiken. Aivan kaiken. Eli yksi tämmönen huono encounteri voi rikkoa kokonaan niin kuin sun etenemisen ja mennä montakin tuntia taaksepäin, niin mikään ei vituta niin paljon kuin just sä oot tämmöset pikkupaskia. Se on vähän sama, kun tulee tossa noin Final Fantasyissä mieleen tämä Malboro, joka on myös kukka tai kasvi, hyvinkin vittumaisen näköinen semmonen, mutta käyttää yleensä tämmösiä niin kuin statusraiskausliikkeitä, mitkä myrkyttää ja konfusionia ja nukkumista ja ties mitä siihen päälle, niin näet sitten tulee sinne low-levelillä vastaan, niin kyllä hymy on herkässä. Itselläni on tässä tapauksessa kaksikin tämmöistä hyvinkin mieleenpainovaa vaihtoehtoa. Toki niin kuin vastauksissa kyllä tosi hyviä, just vaikka Like on semmoinen, että hyi saatana. Mutta nämä kaksi, mistä haluan puhua, on Serious Sam-sarjan nämä kamikatsa-tyypit, jotka nyt ei siis vihollisena itsenään ole mitenkään ärsyttäviä, koska one shot, one kill, mutta se saatana meteli ja älämöllä, mitä ne pitää, kun ne juoksee päälle niiden pommiensa kanssa, niin se on ihan varmaan niinku tietoinen teko Crow-tiimiltä, että ne on tehty niin ärsyttäväksi, että ne saa vaan lakaistua pois nopeasti ruudulta, mutta hyi helvetti, miksi sitä pitää metelöidä niin paljon? En tajua. Sitten toinen vähän tuorempi tapaus. Jos Fallout New Vegas on tuttu kummallekaan, niin ootteko koskaan niitä, mikäs niiden öttököitä, Cazador niiden nimi oli. Tälle lentäviä perkeleitä, joita siis jotkut hullut HC-pelaajat pystyy ihan tässä näin
ei VATS-tilassa, eli siis pelin normaalitilassa tappamaan tosta noin vaan lonkalta ampumalla, mutta itsellään menee aina sitä vitun VATSia siihen pikkusittiäisten tappamiseen ilmasta, missä ne niinku menee tyyliin frameiltä eteenpäin ja aivan täysin RNG-loogisessa järjestyksessä, ei mitään kärrykää, miten ne tapetaan jollain pistolilla tai vastaavaa, mutta hyh, kamala, eks kamala. Eikö ne tyyliin just syljä jotain myrkkyä tai jotain tällaista? Jotain sellaista, joo, mistä sulla menee sitten pidemmän päälle energiaa tai jotain vastaavaa. Joo. Jopa niinku tämä, mikä se, Bloatfly, eikä se siis se kärpäsen näköinen enemmänkin, niin jopa niinku ne on näihin kusipäihin verrattuna niinku ihan täyttä juhlaa. Mut Cazador ei ikinä enää, kiitos. Paitsi jos ei ole tyyliin loputonta vatsia käytössä. Siinä oli varmaan sitten kaikki meidän kokeillaan rasittavimmista vihollisista, niin laitellaan päälle uutta viikon kyssäriä ja palataan tuohon meidän top 3 aiheeseen kysymällä semmoinen kysymys kuin, että mikä on juurikin sinun suosikkisi peliaiheisista gimmikeistä? Ja saa olla samoja vastauksia, mitä meilläkin oli, saa olla eri vastauksia, totta kai mieluummin niitä, mutta pikku perusteluiden kerran ja näin eteenpäin, niin saadaan hyvä kyssäriosio ensikin viikolle. Ja kun ensi viikosta päästiin puhumaan, niin pistetään nyt ainakin tämä jakso purkkiin ennen kuin mennään sinne ensi viikon jaksoon. Dyna, miten meni tämmönen vähän niinku puoliksi extempore osallistuminen? Mikäs tässä? Pitää taas käydä suihkusta ja jälkeen tottakai, saatana. Mones kerta tänään, onks neljäs? Kolmas vasta, perus. Ei nyt liioitella, että kyllä se nyt on viiteen mennään tämän päivän aikana varmaan. Mua niinku vituttaa se, että siihen on yksi hyvä syy, miksi me muutettiin maalta pois, ja se oli se saatanan lämpö ja kuumuus, ja tännekö me sitten tultiin? Mites Serker? Tuutko enää koskaan takas, vai saako nyt riittää vihdoin viimein? No kysymys on vaan siinä, että otatteko te enää takas? Ei, eikä? Se oli siinä. No niin, sieltä se tuli. Hyvästi kuulijat, että oli ihan mukava tälleen näin. Kävin juttelemassa teille kaikille ja tästäkin kästistä tykkäsin, vaikka välillä tuntuikin, että tässä paketti ehkä pikkusen tipahti, mutta no, hauskaa oli. Kyllä, ja terkkoja myös Rottenille, kenen piti osallistua. Kiitti vaan. Mut joo, oli mullakin hauskaa. Tää lämpö toki vähän tässä näin aiheuttaa halvausta ja ties mitä syöpää, mutta nautitaan nyt Suomen kesästä, kun kerrankin on tämmösiä kelejä, niin siis toi on niinku maailman paskin lause, hei, en nauti. Talvi nyt. Komppaan. Toi on niinku duunissa saa joka päivä kuulla, että no, nautitaan nyt kuitenkin, että onhan niin vihdoinkin lämmintä, silleen vittu. Ja anna kun mä arvaan, duunista sanoo sulle pomo, jolla on omassa huoneessaan ilmastointi ja tuulettimet ja no, pemarissa vielä AC. Kyllä. Te voisitte olla vielä paskemmassa hommassa ikkunanpesussa, kun aurinko paistaa suoraan siinä sisään. Terveisiä kokemusta on. Onneksi on työssä, missä on läppärissä kiinni tämmönen 2 euron USB-tuuletin. Kyllä toimii ja on kivaa. Mut anyways joo, tää jakso oli apattilalla tässä. Näköjään. Pistetään homma pakettiin ja mennään nauttimaan helteestä. Palataan ensi viikolla asiaa uusien kujeden toimin. Siihen asti, hei pati hei. Täältä Ropekonista huomioon. Kawaii. Kuulemme. We'll be right back.
Onko Abyss Odyssey ennen ollut niinku lumoaminen peleissä? Tai niinku, että hallitaan toista vihollista? Onko niinku, mulla ei tule sillä ennen... Messiah tuli sen jälkeen. Ja niin. Jotain PC:llä voi olla ehkä just ja just, mutta ei ainakaan mitään tuommoista mainstreami. Niin, ei kyllä mulla katu mieleen. Pakollinen okay. Oddworld-maininta. Bok tai aurinko. Ja siinä oli muutenkin toi kommunikoiminen niiden mudokonien kanssa, niin ei sitäkään ainakaan paljon oppeleissa mun mielestä ollut. Ai että, on se vaan kova peli. Onko parempi kuin Rain World? Ehkä se selviää kästissä. Herran jumala. Aha. Niin mies on 2 viikkoa sille ruususeremonia pitänyt päällä, että kumpi on se elämän mielipetty. No on sen parempi kuin Rain World. Mun on kyllä pakko myöntää, että nää oot chillannut sitä sen verran hyvin, että ajattelin serkulta lainata sitä jossain vaiheessa tässä. Ei saa. Ei serkulta, vaan ihan vaan ostaa. Pitäisi kokeilla ensin. Se on, no se on 2 tyyppiä. Okei. Eli mistä maasta ne on? Onks nyt yli Kanadasta se toinen? Ja tärkein kysymys, mikä niiden ihon väri on? Jos on musta, niin vareta. Jos on valkoinen, niin musta. Luuleeko sä, että mustat ihmiset tekee pelejä? Niin, ei ole mitään töitä, eikä ne osaa. Niin okei, no Upilla on muutama semmoinen palkattu, että ne voi läpsästä siihen Assassin's Creedin, että tämä on tehnyt multikulttuurinen tiimi, mutta että ei ne sillä tee mitään. Token.